Mä otin yhä aika paha äh, tuota Burnoutin voltilla 2018. Mulla lähti siis mm. tasapaino aisti sen takia. Oho, oikeesti? Äh, joo, että joskus nuoren perästä että olisi tosi kiva ajaa nopealla autolla, että olisi fyrkkaa niin paljon, että voisi sytyttää vaikka sigarin sillä setelillä, mutta se nyt oli ehkä semmonen nuoruuden ajatus. Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran sijoituskästijakson pariin ja tällä puolella studiota on ihminen, kuka sai elämänsä tulehduksen Indoneesiasta. Pahoittelut, että mun ääni kuulostaa tältä. Se tulee vain huonantuma jaksona aikana, mutta Kevin van Joo, tervetuloa munkin puolesta vieressä höpisee Teemu Liila. Ja pöydän toisella puolella Volt-miljonääri, tuoreen liikaa seuraan, eli Kiakko Espoon kaupallinen johtaja ja ehkä ainoa ihminen mun tutkimuksen mukaan, kuka on yrittänyt lahjoa poliisin, jotta pääsee uimaan suihkulähteeseen. Eli Aku <coughs> Kallonen, tervetuloa sijoituskästi. Kiitos paljon. Tuota, mahtavaa, että mun Äh, niin Network vaihtelee jokaisen podcastin myötä. Mä oon <laughs> miljardööri, nyt mä oon miljonääri, katsotaan mikä on seuraava. mä en ikinä korjaa sitä. mä otan aina sen ja sitten sillä no niin. seuraava, seuraava, tuota, seuraavaa podcastia asti, kun ihmiset kyselee. Tuo miljardööri on kyllä kova. Se oli se tota äh, Eskon, äh, Esko, lanseeraama Miljardööri. Ja mä olin Voltin founderi myös, oli tämä niin, mm. Se on niin ollut tähän asti, katsotaan mi, mi, millä tittelillä ja millä Networkillä mä lähden tänään olisi. Voltin perustaja, triljonääri, joku kallonen. Niin tervetuloa sijoittaa. <laughs> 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 no niin, sillä mennään. Mut, hei, tänään me puhutaan tota bisneksestä, voltista, puhutaan kiekkoespoosta, liigasta. Tätä on varmaan alkuun voltti ja sitten ne, ketkä haluaa kuunnella myös se liigahöpötyksen ja jääkiekkohöpötyksen, niin kuuntelee myös loppuun asti, mutta ekana lämmittelykysymyksiä. Ja ensimmäinen on tällainen, että isoin määrä rahaa, jonka olet tehnyt vuoden aikana. Ei ole pakko tietenkään mihinkään vastata tällä jaksossa, mutta jos haluat. Niin. Vuoden aikana, tota, mm, siinä on tietynlaisia eri mittareita, mitä se voi laskea, koska tietyllä tavalla Voltin, voltinhan toi, tai voltistahan on tullut nyt isoin määrä. Mm. Ja se, mikä, mistä on monta versiota, just niin kuin sanoin, että on miljardööriä, on miljonääriä, on 100 000 määriä, niin kaikki pitää, tai yksikään niistä ei pidä tietyllä tavalla paikkansa, ja kaikki pitää paikkansa. <laughs> mutta se miljardööri voidaan varmaan heittää roskakorjaan. Mutta volt, volttihan myytiin DoorDashille osake, suorana osakekauppana. Eli silloin se niin kuin, Monissa yhteyksissä oleva oma, omakin networkti vaihteli, vaihteli tilanteen mukaan, mitä oli, mutta ää, virallinen, virallinen määrähän on 675 000 euroa. Itse asiassa tarkistin sen tänään, koska no jos kysytte siitä jotain, niin se oli se vuoden aikana isoin, isoin euromäärä, mitä on tehty. Se on no. ihan kova. Jos, okay. no, jos mentiin posin kautta, niin, sit, niin kuin Negan kautta, että mikä on sit isoin määrä rahaa, minkä olet hävinnyt päivässä? Päivässä. Mä luulen, että mun elämäni. Kalleen 24 tuntinen oli, pitää pohjustaa. Me mentiin, päätettiin silloin, kun me aloitettiin Voltille, meillä oli aika tiivis porukka, tiivis porukka tuota, nuori, nuori tavalla kundeja. Ja, ä, siinä oli muutama ketä, oli mua ennen aloittanut, mutta aika siellä samaa niin kuin aikaikkunaa. Me muodostui semmoinen kymmenen hengen niin kiva työporukka, kenen kanssa pidettiin myös niin kuin rankan työn ohessa myös hauskaa. Ja sitten joskus maalailtiin nuorina ennen kuin oli perheet ja kaikkea, että sitten kun volt joku päivä jotain siitä ehkä realisoituukin meille ja saadaan joku palkinto tehdystä niin lähdetään, lähdetään exit-matkalle Vegasiin tämä nyt oli aina vähän semmoinen hauska idea, mutta sitten yks yksi meidän, tästä porukasta täytti 30, ei ehtinyt juhlistaa sitä siinä ruuhkavuosina, niin se sitten masinoi tällaiset, että lähdetään 22 tonne losiin pariksi viikoksi ja me oltiin siellä losissa, niin Suomi voitti just olympiakulla lauantaina ja sitten juhlittiin sitä, sitä, siinä helmikuussa ja sitten lähdettiin, päätettiin sunnuntai spontaanisti, että lähdetään pienelle tällaiselle virkistysreissulle naapurikaupunkiin tuonne Nevada eli Las Vegasiin ja 24 tuntina tiivis, tiivis reissu sunnuntaina. Yksi hyvä ystäväni oli siellä ollut hotellin managerina, niin saatiin silti silt kaikki puitteet, mutta kaikkihan sitten maksoi maksoi ihan älyttömästi. Niin se oli varmaan elämäni kalleen 24 tuntina ihan puhtaasti. Sitä, sitä burn, burn ratea en oikeastaan halua muistella, mitä se oli, mutta useampia, useampia tonneja meni sillä, sinne vuorokauden aikana. No joo. en voi sanoa, että hävisin, koska se oli omaa hyvin Niin, niin kyllä. Ilonpitoon käytetty rahaa tietyllä tavalla, mutta talo voitti, sanotaan myös näin. Että silloin pelasin elämäni ensimmäisen kerran Krabsiin ja en vieläkään osaa sääntöä, mutta hauskaa oli. Noni. Mitä silloin sitten, kun öö, tämä Voltin myynti oli tapahtunut siinä osakekauppana ja sitten eikös DoorDashin öö, kurssi dipannut aikoinaan aika eikös paljon? Ollut aika samoja aikoisia. Joo, kaksi eli kaksi. tähän liittyy jatkotarina. Päästään tästä Vegasin hyvästä fiiliksestä, kun on naivina käytetty tota elämän ja sitten muistaakseni noin kaksi päivää siitä alkoi öö, tämä Ukraina, tai Venäjän hyökkäyssota Ukrainaa. Mm. Ja me Jenkeissä ja avattiin sit uutiset aamulla, kun oltiin siitä Vegasista toivottu ja katsottiin, että no niin, että lähempänä Suomea tapahtuu aika hirveitä asioita. Totta kai kokonaistilannekin oli ihan kauhea mm. ja siinä miettii niinku mietti, mietti paljon erilaisia asioita, mutta sitten joku, joku hiffas, että tämä saattaa tämmöisiin volatiileihin, tekkistokkeihin vaikuttaa aika paljon sitten kun pörssi aukasi jenkkiä päädyssä, niin lähdettiin katsoa sitä, sitä tarinaa, kun sieltä oli myös siinä vaiheessa jossain Parissa Dolsussa, niin lähti tippua sit aina sinne 47 dollaria asti, että siinä oli niin kuin henkilökohtaisestikin otettiin se osuma, osuma sen uutisen myötä, mutta mm. se nyt oli ehkä pieni murhe siinä vaiheessa, kun katsoi, mitä, mitä tapahtuu siellä Ukrainassa ja mihin se tilanne lähti sitten kehittymään. Niin. No joo, kyllä. Mutta silloin mä muistan, tuli ainakin itse otettu se asenne, että silloinhan se niin kuin closing oli, oliko se toukokuussa 22, että viime kädessä ja taisi mm. olla se loppu koska 77 dollaria oli per, mm. per tuota, osake, oli se niinku closing, millä se sitten osakevaihto tapahtui. Eli siinäkin oli just niinku sanoin monta tarinaa siitä mm. syksystä 21 toukokuuhun 22, mm. mitä kirjoiteltiin ja mitä spekuloitiin, että mitä, mitä tuota Voltin työntekijät tai omistajat sitten tekevät. Mutta ei varmaan ainakaan harmittanut enää ne edellisen päivän kasinotappiot siinä sen sitten. Ei, ei harmittanut. Et enemmän se sitten niinku, tietysti siinähän vähän ehkä käytettiin Okei, ei käytty rahaa, mitä ei ole, koska niin ei ikinä saa tehdä, mutta tietyllä tavalla vähän etupeltoa ehkä oltiin exit-matkalla, kun closing jo toukokuussa, niin kyllä se vähän oli sillä tavalla, no niin, että se oli oma, oman tota, nettovarallisuuteen suhteettoman kallisilta myös siinä tilanteessa. Mutta loppu hyvin kaikki hyviä, ainakin tuon Voltin tai DoorDashin osakekurssin kannalta, että nyt se on ihan mukiin menevissä lukemissa tällä hetkellä. Paljon, paljon siitä suli silloin, kun se oli silloin nostohetkellä tosi korkealla, sitten se droppasi sinne johonkin mitä 40 ja sitten loppujen lopuksi niin vaikka paljon sun osuus olisi voinut olla, suhteessa paljon se oli. No oli se oli, että sehän nousi sen kauppautisen jälkeen 240 tai jotain. Hmm. Ja sitten se lähti sieltä pötköttelee vähän sinne sun tänne. Mutta kyllä siinä on niin, kuin niin paljon sitä ylivaluaatiota, että en mä usko, että kukaan hmm. uskoo, että se siinä niin kahdessa pysyy. Että hmm. Ainakin itse pidin niin kuin hyvin epätodennäköisenä hmm. sitä, että että ehkä nyt se on, onhan siinä nytkin kerrointa tosi paljon puskettu siihen osakkeeseen, että onhan se niin kuin hyvin, hyvin huono, huono, tai volatiili osake siinä mielessä, että siellä on paljon odotuksia puskettu ja niin kuin nähtiin nyt, että presidentin vaalit vaikutti siellä positiivisesti Jenkeissä ja siinä on mm. paljon tietysti niin kuin työllisyys- ja inflaation lukemat vaikuttaa siihen yllättävän paljon aina kun niitä kvartaaleittain tai julkistetaan. Mielenkiintoinen osake siinä mielessä ja sitten kun tietää toimialan raadollisuuden, että taisi olla Viimeisimmästä tulos julkistuksessa ekan, ekan niin, että viimeisimmässä tulosjulkistuksessa ekan, positiivisen kvartterin julkisti. Mm -hmm. niin. Sinänsä jännä nähdä, mihin toi menee, koska ainakin se aika, mitä tuli Volti loltuun, niin aina, aina, se oli niin kuin unit economy first ajattelu oli vahvasti läsnä siellä. Ja kaikki tehtiin se edellä. Totta kai kasvu oli hyvin, hyvin niin kuin fyysistä ja nopeata. Että siellä kasvu investoitiin jatkuvasti, mutta kyllä ainakin itse syy, miksi siellä viihtyi, oli se, että sitä ei vaan – tehty kasvun takia, mm. vaan siellä oli aina se yksikköekonomia niin kuin vahvasti sen yrityksen kulttuurissa ja kaikessa tekemisessä. Jos oli kerran rankat työt ja sanoit, oli myös rankat huvit, Joo. mikä on niin kuin, ollut hulluin Volt-tapahtuma tai Volt-bileet, missä olet ikinä ollut? Varmaan meidän isoin se eka semmoinen Volt One, eli meillä 2017 alkoi tämmöinen Volt One-tapahtuma, kun rupesi olemaan useampia maita, eli pyrittiin tuomaan aina koko... Tota, Remmi samaan paikkaan ihan siis sitä myötä, että meillä oli asiakaspalvelu tuotiin niin kuin sinne, missä tämä tapahtuma oli. Eli totta kai oli, osa, osa remmistä tuli myöhemmin, että se aspa pysy pystyssä ja operaatio pysyi käynnissä, mutta pyrittiin tuomaan niin kuin 99 pinnaa koko Voltin työntekijöistä saman, saman katon tai saman eventtilan alle. Ja 2019 syksyllä meillä oli volt One tuolla Narvassa, Narva-Joensuus-Virossa, eli se oli kolme tällaista okay. kylpylää. Niin kompleksi samalla rannalla noin parin kilometrin säteellä. Ja siellä oli, koska siellä on niin kuin, paljonkohan meitä oli siellä, varmaan tuhat työntekijää, niin kuin kaksi yötä oltiin mm. siellä ja erilaisia aktiviteetteja ja kulttuurin nostatusta, mutta Iso juhlimista myös, ei sitä varmaan mm. kukaan kiele, kuka oli paikalla. Että se oli ehkä yksi sellainen, että totta kai sitten on näitä sivueventtejä ollut pienemmällä porukalla, jotka on ollut tosi hauskoja ja pystynyt ehkä vähän keskittyä semmoiseen yhdessä olemiseen paremmin, että tuonne tuhannen ihmisen eventti on aika hässäkkä, mm, niin kuin, no että on, siinä, siinä, ei hirveästi ei kaikkien kanssa mutta mä oli siistejä siinä vaiheessa, kun tehtiin sitä ja itsekin tuli oltu availemaan niitä ulkomaita tai siinä, siinä, tiimissä, joka oli avaamassa, niin, niin sit aina, jos oli avattu joku maa vaikka vuotta ennen, niin sit niillä on rakentunut ihan oma kulttuuri ja omat toimintatavat, ja sitten sä näit niitä totta kai jossain mm työ mutta sitten yhtäkkiä maa, joka alkoi neljästä ihmisestä, niin se on 40 hengen tiimi, joka on muodostunut ihan omaksi, niin se oli tosi siisti sitten nähdä ja no. sitä kautta muodostui paljon, paljon elinikäisiä ystäviä, ketä edelleenkin kun menee noihin maihin, niin tietää, että voi olla yhteyksissä ja niin ne mielellään näkee ja niin hauska vaihdella kuulumiseen Pakko kysyä muuten tosta, kun Volt laajentui tosi moneen maahan, niin oliko jossain maassa jotain tosi spesiaalikulttuuria, että koko niin kuin Voltin toimintatapaa piti lähteä radikaalisti muuttamaan, koska jossain maassa se systeemi ei toiminut niin kuin Suomessa? Joo, olihan niitä paljon erilaisia, mutta ehkä radikaalein tietyllä kulttuurillinen ero oli Japanissa, että se on kuitenkin niin kuin, okay, suht lähellä semmoista tietyllä tavalla hyvin suoraa toiminnallisesti, liiketoiminnallisesti samanlaista, samanlaista, jollain tavalla kuin Suomessa. Mm. Et jos vaikka vertaa niin jenkkiläistä ja japanilaista yrityskulttuuria, niin niillä on ehkä enemmän eroavaisuutta kuin jopa suomalaisen ja japanilaisen. Okay. Arvostetaan rehellisyyttä, arvostetaan semmoista tietynlaista niin kuin hä häpeää, mitä Suomessakin ehkä näkee. Japanissa ehkä vielä isommassa mittakaavassa. Itelläni ei ollut ilo eikä kunnia olla siellä niin kuin boots on the ground, eli silloin tuli toinen skid, ei kun ensimmäinen skidi, kun Japaniin niin kuin laitettiin kasa ja sitten korona iski. Just siihen hetkeen, että muistan tuon Nordströmin Matias, mua sinne houkutteli siihen, siihen iskuryhmään mukaan. Mutta tota, väittäisin, että siellä on ollut eniten sellaista, että kuitenkin kaikki muut maat siihen mennessä oli ollut Euroopassa. Toki niin kuin Israel, Azerbaijan, Kazakstan, siellä on tosi erilainen kulttuuri niin tietyssä määrin, mutta ehkä ehkä helpompi kuitenkin länsimaalaisempi verrattuna mm. sit täysin siihen Japanin niin kuin monella tavalla omaan meininkiin ja sellaiseen, mitä sit joutuu opettelemaan varmaan moni meistä, ketä, ketä siellä kävi. Onko vielä jotain konkreettista siitä, että miten se saattoi näkyä se Japanin niin kuin oma kulttuuri? No kyllä siellä ehkä se niin kuin auktoriteetin pelko oli tosi iso, okay. tai se, että, että se niin kuin hierarkia ja auktoriteetin mm. pelko, että ei, ei hirveästi niin kuin Ehkä meidän toimintaympäristössä oli se, että virheet sai tehdä ja pysty myöntämään, niitä oli helppo mm. myöntää. Mutta, mutta ainakin mitä siellä kuuli paljon niistä haasteista oli se, että ei ole kauhean niin kuin välttämättä aina uskallettu ottaa Omaa aloitetta jostain asiasta. Ei sen takia, etteikö pystyttäisi siihen olisi tosi niin kuin taitavaa porukkaa ja hyvää, mm. hyvää tekijä miestä ja naista, mutta ehkä se niin epäonnistumisen pelko oli tosi vahvasti läsnä. Tai tämmöinen kuva mulla ainakin siitä tuli. No ihan huikeat ne tyyppejä, ketä oli ilo, ilo tutustua, ketä Suomessa kävi, juki ja kumppanit, mutta sen niin näki, että mitä, mitä Uh, hierarkisemmaksi se organisaatio kasva, hmm. niin sitä enemmän siellä tuli epäonnistumisen pelkoa niin sekä ylimmälle johdolle, että sitten tälle niin kuin globaalille elimelle, joka näkyy heille niin kuin voltin hmm. perustajina ja, ja se, että mit, mitä jos tämä ei onnistukaan ja mitä jos itse mokaa jonkun jutun, niin, niin semmoinen ehkä hmm. mikä stereotypiakin Japanista on, että se epäonnistumisen pelko on aika iso, mutta, mutta en ehkä sitä lähde niin kuin asiantuntijan roolissa tässä. Hmm. tässä. Tuota, linjaamaan, että mitkä on ne isommat erot, mutta nämä oli ne, tämä oli se kuva, miten se itselle näyttäytyi niiden keskusteluiden pohjalta, mitä joo joo. kysyi niiltä, ketkä siellä olisivat operoimassa. Onko kiinnostava. Mä en siis tiennyt, että Volt on Japanissa. Mä jotenkin kelasin, että se on niin kuin enemmän vaan niin kuin euro, ympäri Eurooppaa. Kyllä. Että volttihan löytyy just noista ehkä eksoottisimmista kohteista, niin just toi Azerbaijan ja äh, Kazakstan. Mä muistan, on nyt jonkun uuden, uuden maan vielä sieltä. muistanko lukeneeni sieltä alueelta alueelta jonkun postauksen nähneenä, mutta en osaa ihan sata varmana sanoa. Ja se Japani oli semmoinen tosi iso niin kuin, mm, mm. riski mm. <laughs> siihen väliin. Ja siellähän muistaakseni DoorDash avasi samoihin aikoihin, että ne sitten yhdistettiin Voltiksi. En ole itse asiassa mm. nyt seurannut, että onko se Volt Japan siellä missä kunnossa on mm. tai näin, mutta en ole lukenut mistä, että se olisi ajettu alas. Joo, no. kyllä. Sitten ehkä, tai itse asiassa viimeinen, mutta oleellisin lämmittelykysymys ja liittyy NHC. -hän. Mehän pelataan siis höntsäjääkiekkoa samassa porukassa Stadiliikassa ja tänään on Metroareenan kirkkaissa valoissa jälleen ottelu, mutta ennen tuota kysymystä niin no, pitää pohjustaa tämä pienellä tarinalla. Mä en ole sulle vielä kehannut myöntää, mutta siis tämä oli ihan hauska, kun me oltiin tota, meidän jengiläisten, pari jengiläisen, sä tiedät, Hämiksen ja Burskin kanssa katsoa tota, Hyrylässä tota, yhtä C-junioreiden S-matsia. Sitten mulle tulee puhelu, mä sille, että kuka täällä soittaa, että en tunnista numeroa, sitten mä vastaan, sitten kuuluu vaan kiekko mä olin silleen, että laidat paukkuu sitten mä olen silleen, että sorry, mä en kuule yhtään mitään, että viittikö se soittaa parin tunnin päästä, ja sitten mä laitan puhelimen taskuun, ja, ja sitten mä oon että kiekko kuka kohan se oli, ja sit, tota, no tähän pitää pohjustaa, että pari viikkoa aikaisemmin Antti Jussi Niemi, jokereiden, tota, ää, ainakin silloinen toimari, oli ollut sijoituskästis vieraana. Sitten mä sanoin Hämikselle siinä, että tota, jo kiekko Espoosta, vitsi kun mä en kuulu, että kuka se oli. Sitten se sanoi, että ah, oh, se on varmaan kallo se aku. se haluaa todennäköisesti sijoituskästiin vieraaksi. Mä olin silleen, ei me ei oteta ketään kiekko Espoosta vieraaksi. Tämä ei ole mikään vittu mestispodi. että kaikki käytään täällä vieraana. Sitten, niin, mä olin niin, tosiaan, mitä kohdassa oikeasti soitti. Me nyt soittaa takaisin? Ja mitä mä sitten sanoin, jos se haluaisi ja sitten tota, mä avaan puhelimessa, sä oot laittanut tekstiviestiä, että sorry, et en enää soittaa, että lapset on mennyt jo nukkumaan, että olisin NHC-yhteistyötä kysellyt, mun on Huh, ei tarvinnut sanoa Akulle, että et ole tulossa vieraaksi, mutta hei, tervetuloa Aku nyt Kiitos. nyt nyt, vielä enää, tuota, mestis, pääsee niin pääsee tota. vieraaksi. nyt kun nousitte liigaan, niin, niin tulla. Joo. Se on, on iso kunnia. Ei mun isä ole opettanut mulle joskus täällä ikinä kutsu itseäsi johonkin, mihin sun ei kutsuttu, niin se on tuota, pitänyt <laughs> aika hyvin kutinsa niin podcastia kuin tuota, sarjatasojen suhteen. Niin, niin tota tota mutta kiva kuulla. Se oli hauska tarina. Te nousitte. Muistan, mä, mä Parkkalilta silloin ja. pyysin sun numeroa ja katsoin, että teillä oli hyvä meininki. Sitten Juhans siitä mä kipuilin vähän sen kanssa, että Espoon seudulla ei ole niin hirveästi mm. vaikuttajaympäristössä, sosiaalisen median, podcast-ympäristössä tai niin kuin digitaalisessa pinnassa toimivia, ainakaan mun tietääkseni. Ja mä itse rupean olemaan sitä ikäluokkaa, että mä en niin kuin ihan hirveästi enää pysy kartalla, vaikka mä kuinka mm. haluaisin. Sitten mä tajusin, että jumalauta, että, että jos me halutaan luoda meidän junnuille niin ei ainoastaan meidän junnuille, vaan Espoon alueen nuorille ihmisille, jotka elää siinä ympäristössä. Esimerkiksi mulle tuli yllätyksenä mun pikkubroiden kautta, että Snapchat on edelleen niin kuin juttu. Ja mm. ilmeisesti sitä käyttää junnut enemmän kuin WhatsAppia. Tämä niin kertoo mun siitä NS-natiiviudesta. Itse olen aina pitänyt itseäni niin kuin tosi somenatiivinen, että mm. mä oon ajan hermolla. Mutta nyt on niin kuin pakko vaan myöntää, että mä tipun kartalta ja sitten silloin, kun me ekan kerran tavattiin ja sitten meni aika pitkä matka, että päästiin tekemään, se oli täysin, täysin mun tuota resurssipulasta johtuvaa, mutta mä muistan, että mä tajusin, että mun on pakko ehkä tutustua semmoisiin tyyppeihin, jotka tekee lätkä ympäri mm. jotain, on niinku hauskoja tyyppejä ensinnäkin, että itse dikkaan tehdä hauskoja ihmisten kanssa aina, aina duunia yhteistyötä ja sitten kun tapasin teiltä, teillä oli niin hyvä energia siinä ja mä muistan, että vitsi jotain, mä täällä jotain tehtyä tehty NHC tai on se, mä en silloin tiennyt vielä tästä sijoituskästi mm. konseptista ja näin, niin, niin sitten nyt kun pikkuhiljaa ollaan päästy tähän, niin se on kyllä ollut. Se oli hyvä, että Vastasit kyllä. puheluun, koska tästä, niin. tästä tulee vielä hy hyviä keissejä. Tulee, tulee iso juttu ja nyt jälkikäteen on itsekin huomannut, että kyllä siellä jotain älliä on näin ja päässä ja karismaa, niin, niin nyt <laughs> täytyy vihdoin kutsua sitten. Mutta hei, se kysymys oli siis, kun yes. äijänähän Metroarenan kirkkaisi tänään, niin vielä tota, että että millaisia tehoja voi odottaa tältä iltaa. Sulla on kuitenkin hyvät ketjukaverit tuossa, Kyllä, eli minä olen, ja Parkkali. Nyt siinä. ei jää niistäkin. Ei jäänyt viimeksikään, että se harmittavasti vilsuri peli, peli loppu loukkaantumiseen ja itse joutui jättää myös lääkintäroolissa peli vähän kesken, mm. mutta viimeksi tuota oli Hand of God maali jo. Ihan törkeä tuomio, että hy, niin kuin lähti hylkäämään ilman videotarkistusta ja en tietenkään loppuvasti kiistänyt, että se oli käsimaali. Yksi tolppa, niin, niin, niin tässä ollaan niin kuin jo debuttipelissä asetettu se odotukset, eli tietyllä tavalla niin kuin maali odottamahan oli kaksi. Hmm. Niin kuin mun mielestä se voisi on aika Ihan tasan, niin, siis yhden maali odottama tulee aina yhdessä Niin, siis mun mielestä yksi tolppa, yksi hylätty maali, niin. se on sun maali odottamaan kaksi. Et se on Kyllä. niin, kuin niin ihan yksinkertainen selkeä. laskentakaava. Niin tota, tänään mä en lähde pilaa niin kuin iltaa edistyneisiin tilastoihin tuijottelulle. Tänään lähdetään ihan suoraan hakemaan, tota, onko se sitten legendaarinen tappelumaalisyöttö Stadin niin liikas varmaan mm. aina kovaa valuuttaa niin Työ. nois, nois peleissä. Tai ehkä jättää se tappelun pois. Ja no jäähy jää, jäähy maali Jaakko hoitaa niin. kaksi jäähyvää. Niin totta, että sillä on keskimäärin viimeis. aika paljon. Mitä niitä? sä muuten sanoit sille viimeis, kun sä otti sen toisen jää? Muista mielestä sanoi, se et... on the record. <laughs> mä sanoisin, se itse asiassa kuuluu siellä Leijona TV, :ssä. mä vaan yhdessä, taisin sanoa sitten suora lainaa, sit Jaakko, vittu rauhoita. se, huutaa, <laughs> se huutaa vaan vittu ihan täysin <laughs> siis silloin, siis, anteeksi toi kiroilu, mutta siis äh, Parkkali Jaakol on sellainen tapa, että siis aina matsissa, niin, niin siis se hakee fiilistä sillä, että se joko itse, menee tyyli täysin pleksiä päin. Sieltä kysyy, että niin mit, mitä sä teet, että tota, mikset sattanut kiekko, että miksi sä sä ottanut kiekkoja, miksi sä vedät pleksiin että mä oon vähän fiilistä. Joo, <laughs> se on niin kuin ihan fiilispelaaja, oh. mutta sitten se välillä ottaa hyökkäys joku se on kuin kamppi silleen, että vetää vaan vastustajalta jalat alta. Joo. Niin sitten mä kävin sanomaan silleen, että nyt voisi rauhoittua. Siinä tuotteen. oli vähän samaa hakuja, mä kanssa itse ihmettelin ja mä olin, että no, he, he, totta kai, että jos sitten pääsee zoneen silleen. Ja... Hyvä, hyvinhän se oli. Tänään on tiukka ketju, sinä, minä, Jaakko, niin... Kyllä ainakin sattuu ja tapahtuu. Niin, – Sanoit siis sanoin jakee... tuossa aiemmin, että sattuu ja tapahtuu kentällä. – kentälle Ihan varmasti. Mutta siis Jake on niin sydämellinen tyyppi, niin, mä en voisi olettaa, että se on niinku sikapelaaja. Ei, ei, ei sika. Mun mielestä ei mielestä se on niin kuin hymyissä sun otettu niin. Ei silleen tarkoituksen <hah> va niin kuin vahingoittaa ketään. Okay. Ainakin sen mun mielestä niinku huoku siitä, että peli on sitä. Joo. Haluan no niin. jättää kaiken kentälle. Mut tänään jätetään kaikki kentälle. Et tota, iso, iso, iso ilta. Niin avoimin mieli ja kotikenttä etu tietysti, kamaton tutus vieressä ja pääsee mm. vähän niin kuin ottaa ne normaalit, normaalit ja kaikki. Stonksin Kyllä. Logot hartioilla. Just näin. Niin just näin. näin. NHC taas sponsoroi myös Stonks. Kyllä. Tota on voisi olla Mutta nyt ollaan lämmitelty. Nyt on lämmitelty. Nyt Hei. on niin kuin mäkin sain tuon pastin nyt alkaa ääni kulkea <laughs> vähän paremmin. Totta, niin selkeä ero. Pihvi, voltti, Kiekko Espoot vähän liikaa urheilun kaupallistamista sitä ihmeellistä maailmaa. Mutta alkuun, niin miten sä alkujaan siis päädyit Voltille, Duni? Alunperin alun perin se meni niin, että mä olin tämmöinen opiskelin ja sitten kaksi mun hyvää, kolme hyvää ystävää. Lindrutin Kalle, Salmisen Roope ja Paakkunahan Sasun oli perustanut tämmöisen Hook Finland-nimisen niin mediatoimistoksi, sitä kutsuttiin. Eli siellä oli live, puoli, Eli tehtiin live-tuotantoa, oli siis Team esiintyvä artisti, Pikkuelutuotantoa, sitten siellä oli vähän niin kuin mediapuoli, eli konseptoitiin ohjelman pilotteja, mitä ikinä. Ja sitten oli musiikkipuoli, eli siinä oli kaunin ajatuksena se, että kasvatetaan tämmöisistä artisteista, jotka ei vielä ole tehnyt läpimurtoa, tai että niissä voisi laittaa potentiaalia, niin että levyyhtiöt ei ole vielä niitä löytänyt, niin että meidän ehkä ammattitaidolla tai Kalle Lindruuten ja Roopen ammattitaidolla, niin saataisiin niistä sellainen paketti, että se voi vähän niin kuin myydä levyyhtiölle. Muun muassa mm. mm. Benjamin Peltosen kanssa tehtiin sillä hommia, okay. ennen kuin se niin kuin vaihtosi someammattilaisesta joka mm. on nyt sitten lähtenytkin äärimmäisen kivasti liikenteeseen hänellä. Mutta sitä, sitä se oli semmoinen, että ne pyysi mut siihen mukaan vähän niin kuin myymään, Et Tiesi, että osaan jotain kaupallista puolta ehkä vähän tuoda siihen lisää, kun kaikki he olivat ehkä niin viihde, kautta mediapainotteisia ihmisiä. se oli opiskeluiden ohjelma, ihan mahtava duuni. Ei tietyllä tavalla tarvinnut mennä oikeisiin töihin, vaan saa frendiäkaan pitää hauskaa. Kierrettiin ympäri Suomea meillä oli kivoja tapahtumia. Pyöritettiin klubiteatterille Bongissa, mikä oli niin kuin kaksi live-iltaa viikossa ja hauska meininki. No sitten mä tutustuin Uh, Juhani Mykkä se oltiin yhteen perustajista tuon Roopen kautta. Me oltiin, Roope oli tähdet tähdet ohjelmassa ja me oltiin Steam Helsingissä jatkoilla sen liven jälkeen ja sitten Roope esitteli mut Juhanille, jauhettiin niitä näitä, tämä taas 2014 alkuvuodesta, eli Voltti ei oltu vielä niinku kunnollaan seurattu tai mitä, että oli ehkä joku MVP, MVP olemassa ja näin. Ja sitten siinä Juhaninkaan tutustuttiin näistä pari kertaa sen jälkeen. Ja sitten 2015 loppuvuodesta Roope pyysi mut aamupalalle ja se ei ollut mikään aamu aamuihminen, niin mä ihmettelin siitä, se pyysi mut tuohon Punavuoren mokoon. Mä muistan, että nyt se on varmaan jotenkin tosi kusessa tai tarvii jää siitä jotain. Että mm. nyt, se on, tai nyt se on mokannut jotain, että mun pitää selvitellä median tai joku, joku, iso juttu tulossa. Ja ei ollut onneksi siitä kysymys, vaan sanoa, että, että, Juhani oli häneltä kysynyt, että kiinnostaisiko Aku niin kuin Voltin toi niin myyntijohtaja, joka oli ehkä vähän liikaa siihen aikaan sanottu, mm. kun siellä ei oikeastaan ollut ketään myymässä muuta kuin Juhani ja nämä founderit ja eräs Erno, niin tota, äh, sanoi, että kiinnostaa, että mielelläni juttelee, kun sehän, ne oli just niin kuin lähes pienesti lentoa Suomessa, että ei ollut vielä ulkomaan tavattu ja totta kai niin kuin founding porukka oli tosi nimekäs teknologia-alalla ja teillä oli hyvä, hyvä meininki ja olin kuullut pelkkää hyvää ja sitten mä juttelin Juhanin kanssa, se oli just silloin ekaa kertaa, tai tokaa kertaa Ruotsissa vähän kartoittelemassa, mä olin avaamassa sitä niin kuin muutaman kuukauden päästä, ja sitten sovittiin, että nähdään, mä menin käymään siellä toimistolla, tapasin Mikin, Juhanin, ja siihen juteltiin niitä näitä varmaan kaksi tuntia, se työhastelu loppui siihen, että Juhani oli ihan siinä lopussa, kun me ei oikein puhuttu hirveästi mistään niin kunnon asiasta, vaan mm. enemmän, että onko se niin kulttuurifitti, ja minkälainen tyyppi mä oon, ja meillä oli paljon yhteisiä tuttuja, mikinkin kaltiin samaan aikaan intisenä. ja sitten Juhani siinä lopussa, että ai niin, ai niin, että hei, puhut muuten englantia, että se on aika tärkeä osa <laughs> ja olin, no kyllä mä puhun englantia, herra Jumala. Ei, ei, kun oli pakko kysyä, että se on ollut nolo, jos et ole puhunut. Ja, sitten tota, ne sanoivat, että ne palaa mulle, palaa mulle että mikä, mikä oli se askelmerkit tässä. Ja sitten oikeastaan Juhani soitti mulle puolen tunnin päästä, että Tällaisella ja tällaisella hommaa voitaisiin lähteä liikenteeseen ja katsoa, että miten lähtee. Tätä, että Suomen, Suomen myyntiin haltuun ja katsotaan sitten siitä ulkomaille, että jos lähdetään laajentumaan ja miten tämä tarina tästä lähtee. Paisin olla 20 työntekijä silloin Voltilla ja mm. se oli kyllä, se oli kyllä niin kuin hieno mahis ja tosi, tosi hieno porukka silloin. Ei tajunnutkaan silloin ehkä, että mitä kaikkea siitä voi tulla. Et koko ajan oli semmoinen usko, että tässä on sellainen remmi, että tähän kun palkataan jatkuvasti vaan itsemme fiksumpia ihmisiä, mikä oli ehkä se meidän teesimuodossa. Me mm. oltiin nuori, nuoria hurjia ja naiveita, nuoria, no. nuoria ihmisiä. Niin siitä tuli kyllä hauska. Mä luulen, että aika moni osui sattumakin kautta mm. moni asia yhteen, että et löydettiin sit se kombinaatio, mikä sitten syntyi. Niin, mutta siis, ja nimenomaan tämä nöyrä Suomi näkyy tuossa, että kaikkihan on niin kuin naivei nuoria, lähtee, mutta se on vaan oikeasti niin kuin rohkeutta lähtee tekemään oikea asenne, mutta pakko kysyä, että oliko se oikeasti niin, että siis ää, yksi vaatimus oli, että pitää ajaa myöskin Teslaa, jos haluaa lähteä siihen startupiin mukaan. <coughs> tämä itse, mistä tarinaa tullut, jos mä sen kertonut itse, mutta se oli siis niin meni, että ää, Kolme, kolme kaverusta nimeltään Janiv, Matias ja Toni, jotka oli ihan Voltin ensimmäisiä mm. työntekijöitä, niin palkattuja foundereiden ja ehkä tuotekehityksen ydintiimin jälkeen opera operaatiossa. Niin Janivin olin tutustunut 2010 ää, tuolla Gigantissa, kun oltiin molemmat töissä siellä niiden niin myyntipalvelussa. Niin sit Janivin kautta tutustuin tähän Matiakseen. Ja ne opiskeli kaikki tuolla Virossa ja sitten niillä oli joku ihan silloin Volti alkuaikoina miettiä, että tänne tarvittaisiin joku sellainen myyjä, joka tota, vähän semmoinen rockistarahenkinen tyyppi, joka tulee Teslaan siihen asiakkaalle paikalle ja plehat vilkkoja ja hyvä meininki. Ja sitten Jani, Jani, taisi sanoa se ääneen, että Aku Kallonen, tai just sellainen ääni. Teslaa mulla ei ollut silloin ja tota, en mä nyt pidä itseäni vieläkään rockistarana, mutta ehkä se oli se, niin mitä ne tarvii. Vähän ennakkoluuloton hmm. kaveri, joka ei pelkää haasteita ja toivottavasti niihin pystyttiin vastaamaan. Ainakin ihan hyvin sen omasta mielestäni. Palkkaisitko itse nykyään Voltilla? En missään nimessä. <laughs> Minkä takia? <laughs> Ei siis tota, se on muuttunut aika paljon se toimintaympäristö muutenkin ja ehkä se tarve, mitä, toki mulla olisi varmaan paljon annettavaa, niin kun mm. pystyisi ottaa jonkun semmoisen mid-management-roolin Suomen myynnin ehkä vetäjä nämä, ja näin, mutta se on ehkä enemmän kuitenkin nyt hyvin niin kuin hr painotteista työtä. että mm. Kaikilla tiimivetäjillä on aika isot tiimit, aika analyyttistä duuni monessa suhteessa. että enemmän varmasti johdetaan datalla kaikkea, mitä silloin meidän aikana. Et mehän, mehän oltiin enemmän asioiden rikkojia, kokeilijoita ja <coughs> ehkä just se ennakkoluullisuus ja naivius, mistä puhuin, niin että jos me lähdettiin avaamaan vaikka uuta ma uutta maata ja siellä oli Uber Eats vastassa, niin hmm. ei me oltu silleen, että ui vitsi Uber Eats on no, pelottava. Mutta Et, hei, että mennään tekemään sitä omaa hommaa ja mennään hurmaan niillä taidoilla, mitä meillä on. Ja hmm. luomaan ne ihmissuhteet, luomaan se niinku immateriaali, ehkä abstrakti juttu, joka teki meistä erilaisen kilpailijoihin nähden. Hmm. Että jos me puhuttiin sen kaupungin, tai rakennettiin sitä tiimiä, niin sehän oli meillä aina iso juttu, että miten me rekryttiin ihmisiä, että ne suostuu tulee, ei ne tiennyt meistä mitään, ei ollut mm. niin Volt, ei ollut mikään juttu vaikka Unkarissa tai Tsekeissä tai Norjassa, että se oli enemmän silleen, että olette piskunen suomalainen startup ja meillä on täällä niin kuin Delivery Hero, joka on pörssilistattu saksalainen jätti, mm. Ni, niin, niin kuin ehkä se oli se, mitä pystyi siihen aikaan tuomaan, en usko, että no, sitä expansioni ei määränsä enempää jaksa tehdä. Ja sitten noin mun vikat, vikat, vuodet voltilla mä olin niinku siisteissä sisätöissä ehkä, mm. mitä olisi voinut se varmaan jatkaakin. Eli niin kuin global operationin myyntitiimissä niin kuin tekemään niitä prosesseja, mitä eri maissa tehdään myynnin operaatiossa, niin, niin kuin yhtenäistämässä ja tukemassa niitä samoja tiimejä, joita tuli silloin rekryttyykin. Niin. Mm. Mutta en mä niin kuin, mun vahvuudet ei ehkä ole sellaisessa päivittäisessä day to day viisari prosenttia eteenpäin hinkuttamisessa. Se on se Tesla rokkistara. Niin, ehkä sitä. <laughs> se haluaa näin sanoa. toki nyt vaikka itsekin Teslalla ajan, niin tekee sitten mieli luopua, kun katsoo, mitä se elon, elon sekoilee tuolla maailmalla. Että se jotenkin sovi omaa, oma mielenmaisemaa ehkä tällä hetkellä yhtään, mutta ja hyviä autoja ne tekee vieläkin. Mulla alkaa olla vähän sama. Joo. Mä oon ei, niin ei, se ei ole mitään fiilistä enää. Vähän Tesla Fani. Säkin käynyt Niin, mä, oon niinku dikannut aina Teslaa. Ne on sikakivoja autoja. Joo. Ne on vähän semmoisia erikoisia. No nykyään kaikilla on Tesla, mutta silleen, että kuitenkin. Mutta Elon Se on vähän pilannut sen auto. sillä sekoilulla. Että kyllä se aina on ollut hyvin eksistentrinen niin kaveri Mutta nyt ehkä mennyt vähän jotenkin väärään, väärään kaistaan, ehkä tota myysin Tesla, jos se arvo olisi tippunut niin paljon niin tänä päivänä, mutta ehkä se joutuu nyt ajan loppuun salaa mm. Kyllä. Jos me mennään ihan liiketoiminnan ytimeen, ja tämä on nyt tarkoituksella tosi laaja kysymys, koita selvitä siitä, eli niin kuin, miten sä kasvattaisit kansainvälisen jättiyritykset, sun tipsit siihen? Ai miten kasvattaisiin mm. kansainvälisesti, niin jos pitäisi lähteä Suomesta niin. vaikka kasvattamaan kansainvälistymään yrityksiä? Eli voisi ehkä muotoilla, että jos nyt täällä on tiiäks, joku innokas no. startup-yrittäjä, joka haluaa sen kansainvälisen kasvun, niin mitä siinä on tärkeää? Ja kun me viedään Stonkin jenkkeihin, niin kyllä. Otan, niin, kaikki sit... No kaikki kaikessa on se kulttuurin luominen, vaikka se on niin ehkä semmoinen kliseisesti sanottu, mutta. Just niin kuin mä viittasin tuossa aikaisemmin, että ehkä mitä me tehtiin Voltilla paremmin kuin uskallan sanoa tosi moni kilpailijoista tai teknologiayrityksistä, me luotiin se semmoinen tietynlainen hyvä tekemisen kulttuuri, äh, mutta ei ehkä sitten kuitenkaan sellainen, mitä näkee vaikka jenkkifirmoissa tosi paljon, että se on niinku täyttä sellaista niinku, – tech bro hustlausta, että tehdään 20 tuntista työpäivää. Toki mekin tehtiin väli 20 tuntista työpäivää, mutta siinä pysyi kuitenkin se balanssi jossain määrin niin, että siellä oli tosi freesi, positiivinen ilmapiiri, ainakin itse pystyn niin kuin allekirjoittamaan, se oli tosi tasa-arvoinen työympäristö, se oli tosi niin kuin kesti tarkastelua, väittäisin, ja siellä oli ihmisen niin kuin kiva olla. Mm. Et kun on tää aina tämä klassinen, että ollaan kuin yhtä suurta perhettä, niin aika monen on helppo niin kuin sanoa se, mutta siellä se konkretisoitu monessa mielessä, että kun vietettiin paljon aikaa maailmalla ja tehtiin asioita, niin kuin kuitenkin Volt on vaan yritys. Et kun se vähän myyt sielusi jollekin, että lähdet tekemään tuommoista isoa, isoa puristusta, missä uhrataan paljon vapaa-aikaa sekä omaa että perheen vapaa-aikaa sille niin kuin projektille, niin mua haastateltiin yhtään Volttiin liittyvää niin kuin en, en tiedä, no, volttiin liittyvä aiheeseen ja siinä just tämä haastattelijakin sanoi, kun se oli useampaa volt, volttilaista haastattelua, niin sanoi, että keltään ei niinku tullut sitä, että siellä olisi ollut jotenkin tosi toksinen ilmapiiri tai että olisi vaadittu, että nyt uhraat koko elämäsi, mm. tälle, vaan se tuli, teiltä se on niinku pervo, että se on tullut vähän niinku kaikkien omasta aloitteesta. Että kulttimainen meininkihän se tietysti mm. on ja se on myös hyvä sanoa myös ääneen, mutta. mutta mutta se kulttuurin luominen ja ne ihmiset, ne rekryt, se on niinku kaikki kaikessa. Sulla voi olla vaikka kuinka hyvä tuote, mutta jos sitä ei osata myydä, sitä ei osata jalkauttaa, sitä ei osata ylläpitää, sitä ei osata tuotekehittää sillä tavalla, mitä se kuluttaja oikeasti kokee siitä tai aitoa hyötyä, niin sitten sä voit tehdä vaikka maailman parhaan teknisen tuotteen, mutta sen niinku kaupallistaminen niiden ihmisten kautta, ketkä on se ydinkulttuurin luojat, ne ensimmäiset työntekijät että miten ne onnistuu viemään sen eteenpäin. Hmm. Eli just tämä, kun mennään sinne uudelle markkinalle, että miten sä saat motivoitua sen porukan, jolle ei ole mitään sidettä siihen alkuperäiseen yritykseen. Vähän siis no ihan kristinuskon leviäminen henkisesti, että kyllä siinäkin on viety hyvin erikoista ajatusta ja opetettu se ihmisille tai minkä tahansa tällaisen liikkeen, liikkeen niin sitten tietyllä tavalla se vaatii vähän Ehkä mm. siitä, että toki sit joskus on niin toimiva tuote, että ei sun tarvitse tehdä mitään hokkuspokkusta, se leviää organisesti tai se tulee just oikeaan markkinarakoon, jolloin se on helppo vielä softa bisneksessä skaalata. Mm. Harvoin se osuu se ajoitus niin hyvin yksi yhteen. Ja Sitten ehkä niin myynti on tosi aliarvostettu kaikessa kansainvälistymisessä, eli se, että Ää, miten se myyntioperaatio toimii. Et kyllä se, niin kun, tosi paljon se pystyy teknisesti tekemään asioita niin, että asiat toimii myyntioperaationaalisesti niin, että kaikki crm ja myynnin funnelit ja toiminnallisuudet on sellaisessa järjestyksessä, että se on helppo skaalata ja se lähtee tekemään. Mutta kyllä viime kädessä se myynnin sit tekee ne ihmiset ja minkälaisia, onko ne just oikeasti siihen niin toimialaan, toimialaan sopivia ihmisiä. Onko ne sellaisia, että et palkkaatko se vaan myyntihenkilökuntaa vähän niin kuin haulikolla ja toivot, että hyviä asioita tapahtuu? Toki sillekin tulee aikansa, mm. että se pystyy volyymia kasvattamalla vaan tekemään myynnin tuloksellisuutta. Mutta ainakin se mitä näki Voltissa, niin nähtiin tosi paljon vaivaa siihen, että löydettiin jokaiselle markkinalle se vähän niin kuin sanansaattaja brändilähettiläs enemmän kuin ehkä myyjä. Että me mm. ettei tullut sitä, että luettiin jostain speakista tai muuta, vaan että aina pyrittiin erottautuu kilpailijoista sen palvelun, että se myyminen ei ollut tuotteen, myös mm. kokonaisen brändin ja ihmisten, ja sen, että sä koet, että näiden käsiin minä uskalla laittaa brändini, vaikka kun puhuttiin ravintoloista, johon joku on saattanut laittaa koko elämänsä, niin kyllä se rakentuu ihan valtavaan luottamukseen. Niin se myynnin miettiminen niin, että myös se Suomessa niin kuin ehkä aliarvostaa myyntiin monessa mielessä, että jos jenkit tekee laajentamista tai jostain muualta kaupallisemmista markkinoilta, niin se myyntiorganisaation koko on jo alkuvaiheessa paljon isompi. Mm. Et Suomessa ehkä pelätään niin, että eka pitää tulla tulosta, että uskalletaan palkkaa lisää myyjiä, vaikka se tavalla tuloshan tulee siitä, että kaupallisesti se tuote onnistuneesti. Mm. Niin siinä, ja sitten tuotekehitys, että se lokalisointi, että mehän jokaiselle markkinalle mietittiin, vaikka kun Israel avattiin, niin lokalisoitiin tuote peilikuvaksi, koska siellä on oikealta vasemmalle niin kuin mm. sekä okay. user interface että koko kieli, niin tällaisia asioita, mitä sitten kukaan... Oikealta vasemmalle, mä en tiedä, joo, tota he... siellä niin luetaan siis niin he... he... kuin on herra jumala, kyllä, yes. joo, niin se kirjoitetaan oikealta vasemmalle, niin silloin ja. me jouduttiin luomaan se sovellus myös peilikuvana, ja se ei ole vain se, että se shiftaat kaiken peidin vasta aika moni koska ihmiset on kuitenkin oikea kätisi, niin pitää että jos se kieliasu on siitä, niin sit jotkut tietyt asiat pitää toimia myös silleen, että ne edelleen toimii loogisesti. Itse mikä mankeli. Joo, se oli mielenkiintoinen, mutta siinäkin meidän tuote, tuotetiimi onnistui niin tekemään sen tosi tiukkaa ja Kukaan muu kilpailija ei ollut siis tehnyt sitä vaivaa, niin sekin oli yksi asia, mihin me erottauduttiin heti sillä markkinalla. Mm. Ja sit, jos sä mietit, että se olisi meidän tapa Suomessa, että tulisi ulkomaana firmaa ja se olisi ainoa, joka tekisi sen niin, niin saisi tietää, että okei, okay, nämä on niin kuin, vähän niin kuin lokaali firma mm. ja helppo ottaa omaksi. Sen. Niin summattuna, ehkä se kulttuurin luominen kautta rekrytointi, koko se myynnin, myynnin niin kuin tekeminen, niin että se oikeasti se ei vaan jää siihen, että on makea tuote siitä, mitä mm. hyötyä, jos ihmiset teistä käytä ja tee. Et myynti ja niin. Markkinointi menee tietyllä tavalla käsi kädessä, että me oltiin sellaisessa liiketoiminnassa, että, se oli, että mehän oltiin b 2 b business vaikka se oli kuluttaja tuote, eli ilman niitä ravintoloita niin meillä ei ollut liiketoimintaa. Ja ilman tota meidän niin kuin niin meillä olisi ollut. Eli se, nekin on meidän asiakkaita, ne meidän kuriripartnerit, eikä työntekijöitä tai jotain ulkonen mm. ulkoinen elementti, vaan on niin meidän asiakkaita monessa mielessä. Eli se B2B-puoli oli tosi iso, mikä ei ehkä näkynyt ulospäin. Vaikka se viime kädessä niin kuin kuluttaja, niin. ilman kuluttajaa sen koneistoa lähden liikenteeseen. Mutta olihan toi niin kuin tosi operaatiohevi, eli miettii, minkä määrän tarvi tehdä niin kuin myyntityötä niin sanotusti jalkaisin, mm. eli konkreettisesti ravintolaan asentaa joku, että se toimii, ja samalla tavalla piti olla se operaatiomassa siellä tarjontapuolella, että toi kuriiripartneripuoli toimii hyvin. Siinä no. mielessä ei ole niin kuin helpoin skaalattava verrattuna normaaliin softatuotteeseen, vaikka mekin puhutaan itse asiassa me teknologiayhtiön. Tai puhutaan. Joo, ei varmaan missään nimessä. Sitten miten tuo Miten sä lähtisit rakentaa kulttuuriin? Se on jotenkin niin semmoinen höttöinen ja vaikea ja vaikeasti hahmoteltava kokonaisuus. Ja, sitten miten sä palkkaat ihmisiä, ketkä sitten sopii siihen kulttuuriin ja veistä oikeaan suuntaan? No siihen palkkaaminen on vaikea, koska sä et tiedä, mitä sä saat, sulla on niin kuin tosi läheinen refe, tunnet jonkun ihmisen perinpohjan. Sillähän on alusta lähtee, että se lähtee tosi niin kuin joku jotain, kenen kanssa on tehnyt hommia tai tuntenut pitkään. Mutta kyllä kulttuurin luominen lähtee siitä, että jos päätetään vaikka joku, teesi tai joku missio tai joku arvot vaikka yritykselle, niin kaikkihan ne voi kirjoittaa, mutta se, että noudattaako niitä oikeasti, niin siinä on ehkä se vaikeus. Eli kun sä päätät ne arvot ja lähdet toimimaan niiden mukaisesti, niin se on ehkä se, mikä erottaa sitten sen, että Tuleeko se yritys luomaan aitoa yrityskulttuuria vai yrittääkö se vaan tekohengittää jotain, mihin se ei ehkä usko itsekään? Kyllähän mm. se lähtee sieltä perustajista ja siitä niin kuin ylimmästä johdosta, että pystyykö ne toimimaan niiden arvojen mukaisesti. Että ainakin mä näen, että Voltilla oli aina helppo katsoa ylöspäin Miki, Juhani, Eliasta, Osku, Lauri ja tota Mika, ketkä oli ne Original Six mm. perustaja niin sanotusti, niin, niin tota. Ei, ei, ollut sellaista, että okei, että no, ei on vaan tämmöisiä käsiä heiluttelijoita eikä mitään tapahdu, vaan tosi, tosi kovia tyyppejä omalla toimialalla ja kaikilla oli aika spesifi erikoisosaaminen ja ne myös niin kuin eli todeksi sitä, mitä he pyysivät muilta ja johtivat tosi paljon edestä niin kuin pitkään. Että totta kai jossain vaiheessa se organisaatio kasvaa ja ihmisten pitää keskittyä niihin ylimmän johdon pitää keskittyä vaikka seuraavan rahoituskierroksen mm. hankkimiseen ja sen tekemiseksi niin, että me näytetään, ei ainoastaan näytetään, vaan myös luvut täsmää myös siihen, mitä on tehty. Mm. Niin Sitten tietyllä tavalla se edestäjohtainen vähän jää taka-alalle, mutta se, että niin kuin, miten vaikka mikki aina piti näitä meidän kuukausittaisia niin koko Voltin Teamsseja tai Zoomeja, niin kuin monthly niin Kyllä aina paistoi se, että se oikeasti ei tullut sinne silleen, että vedetään sitä pois alta, vaan mm. semmoinen aito kiinnostus ja aito innostus sitä niin kuin asiaa ja meidän tulevaisuutta kohtaan. Ja se asen ja kaikissa se sitten, mun mielestä me tehtiin tosi hyvää duunia rekryyspääsääntöisesti, että, että nähtiin vaivaa niin, että löydettiin niin kulttuurifitti oikeasti, eikä vaan silleen, että tämä nyt sano näin, vaan mm. se, että, että myös sitä elettiin todeksi ja ihmisiä sitten myös niin kuin vaihdettiin sen takia, jos mm. se ei toiminut, vaikka olisi ollut kuinka osaava henkilö. Kyllä, mua kiinnostaa tosi paljon tuo Voltin arvolupaus. Mä kysyn se ihan just, mutta nyt tuli muun mm. Miki ja Elias tuosta puheeksi. Elias Aalto on käynyt meillä vieraana ja itse asiassa vihdoin saatiin siis sovittuu myös Miki Kuusen kanssa siis aika, että hän tulee Podiin. Mä en ensi viikolla. No, – Hyvät Volt-markkinat. Pol, – Niin, joo. nyt tulee Vo, Voltille hyviä mainoksia niin, tässä putkeen. – Perkele tota. se Volt-kaupallinen yhteistyö niin. tänne. Niin. – <laughs> Te voitte Mikin kanssa varmaan kätellä, mä luulen, että silloin natsat Kyllä. <laughs> Me ei että sillä on auktoriteetti. <laughs> – mm. Ei se vastaus on varmaan, että hänen ei sekannut tuota, muihin rooleihin, mitkä niin. hänen allaan. Niin. – Kyllä. No. – Mikä on oikea vastaus. – Totta kai. Uh, niin kysymys, hei, pidättekö te Miki ja Eliaksen kanssa vielä yhteyttä? Onko jotain niinku tällaista, ei-julkista informaatiota, mitä sä voit heittää? Tai tiedätkö, pikku läppää, onko teillä meneillään? Tai... Julki... Meillä on ainakin Betsi Mikin kanssa viides tonnista. Joo, viisi meillä on Mikin kanssa muistaakseni tämä kandiveto, eli me joskus silloin Ihan silloin, kun mä olin aloittanut, niin tuli vaan puheeksi, kumpikaan meistä ei sit ole tehnyt kandia, niin sitten me käteltiin siinä joku leikkimielinen viiden tonnin vetoja edelleen se on voimassa, niin nyt se pitäisi tätä jommankumman se kandi varmaan tehdä, että sit se koti otetaan, se vetä sitten me jätetään se vaan kellumaan, no, Miki ei ole ymmärrettävästi aika paljon paletilla, jota ollaan viestitelty tässä niin kuin mun kiekkoespoa ihan niitä näitä. Eliasta nähnyt vähän useammin oskuu just noista foundereista tuli itse asiassa, no siitä toissa kesänä olin Eliaksen mökillä ja osku osui siinä samaan aikaan Lauriina ja Lauri Synttäreillä viimeksi. Öö, Mika, en ole nähnyt hetkeä. kanssa nähdään aika use, ehkä mm. meillä on ehkä lähin niinku kaveriporukkaa, kaveriporukka, jonka kautta nähdään samoissa häissä ja ihan siellä sun täällä. Ja tota, kyllä aina, aina kun mahdollista, mutta kaikilla on, mikin Mik, neljä lasta. Eliaksenakin mm. on pariskidi ja mulla on pariskidi, niin ei, ei, ei kuitenkaan silleen, Viikoittain käydä saunomassa toistemme luona tai edes vuosittain. Niin, Silloin kun näkee, niin tuntuu kyllä aina, että jatkaisi siitä, mihin jäi. Että tosi hauskoja tyyppejä. Ja niiden kanssa tuli jaettua paljon hauskoja kokemuksia. No niin, mahtavaa, meillä tulee sellainen Volt-väri nyt tässä. Kolme aina <laughs> Meillä niin. on kaksi eläkeläistä ja saatte sitten yhden, joka oikeasti vielä hommissa. Niin, <laughs> Tämä kyllä. Tai alumnia. Niin, siitä piti kysyä, tuo Volt-tuote siis se on nyt on ihan päivänselvä kysymys siis Suomessa, että minkä takia ravintolan kannattaisi lähteä volttiin. No tietysti jotkut Michelin tähden ravintolat, niin ei halua käyttää ehkä volttia ja pilata tietyllä tavalla sitä heidän omaa ravintolakokemusta, mutta nämä niin perusketju ravintolat, niin aika ilmiselvä, että se yhteisö, se, että kuin moni tilaa nykyään ruoan, niin se on aika no-brainer lähteä volttiin, mutta uusi markkina, mikä on teidän arvolupaus niille ensimmäisille ravintoloille, että miksi ne haluaisi lähteä niin kuin mukaan? te saitte sen kasvaa. Kyllä se riippuu tosi paljon siitä markkinasta, että mikä siellä on kilpailutilanne. ainakin niin kuin meidän ihan julkinen strategia oli se, että ei lähdetä niin liian kilpailuille markkinoita, mm. vaikka sen takia ei olla edelleenkään, tai osa syynä sen takia ei, ei niin lähetty ikinä Jenkkeihin tai Ranskaa. että jenkit tuli tietysti sitten DoorDashin myötä ja näin. Ja välteltiin niin kuin vaikka tosi reguloituja markkinoita tai muita. Et meillä on aika sellainen bluesy-strategia, että haluttiin olla, jos haluttiin, että meillä on heti mahdollisuus olla niin kuin vähintään markkina kakkonen. yleensä se kolmonen niin kuin hävii sen pitkällä aikavälillä sen peli ja sieltä on tosi vaikea tulla siihen establisoituneeseen markkinaan. Mutta kyllä meidän kilpailuetu oli, oli, se tuote aika monessa vaiheessa. Se, että kun me pystyttiin näyttää jollekin ketjulle, paikalliselle ykköstoimijalle, se, että miltä tavalla se toimii sekä niin kuin ravintola, ravintolaoperaation että kuluttajalle niin, se pelkästään oli monelle, että itse teette tämän paremmin kuin meidän nykyinen toimija, mutta niiden volyymit on totta kai tosi isot. Mm. Ja siinähän sitten päästiin vaan siihen niin kuin meidän lupaukseen kasvusta ja siihen, että mitä, mitä referenssejä meillä on teidän tyylisistä ravintoloista mm. ja kohde, niin kuin kaupunkirakenteista muilla markkinoilla. Eli tietysti ekojen osalta puhuttiin vain Suomesta, mutta mm. siitä mm. mukaan kun laajennuttiin ja ravintolat rupesivat puhumaan yli niin kuin maarajojen ja varsinkin kun me saatiin tehtyä vaikka globaaleja diilejä jotenkin, isojen toimijoiden, niin kuin Mäkkäri ja muiden kanssa, niin se tietysti helpotti sitä market entry, että me tullaan vaikka Mäkkäri edellä johonkin maahan tai niin mm, poispäin. Kyllä ja se toi uskottavuutta ja tietyllä tavalla pienemmällä ravintolalla se, että joku tuollainen globaali toimija meihin luottaa ja on tehnyt sopimuksen meidän kanssa, Monella markkinoilla auttoi sitä. Mutta kyllä siinä oli paljon semmoista niinku abstraktia myymistä, että sun piti voittaa sen, niin kuin sanoin, monella oli koko elämä jossain liiketoiminnassa mm. kiinni ja ne on nähnyt tosi paljon vaivaa ja Sä tietyllä joudut osoittamaan niille, että tämä meidän tuote, meidän brändi, meidän kurirpartnerit, meidän asiakaspalvelu, meidän myyjät, meidän account managerit, ketkä vastaa sitten ravintolan toiminnallisuudet Kaikki on niin tip-top siellä kuluttajatuotteessa sovelluksessa viime kädessä, niin että se kokonaisuus toimii. Ja eihän siinä ollut mitään muuta kuin, että me tosi usein niin kuin tehtiin avahimet käteen periaatteella, mikä vaatii ihan hemmetisti manuaalista duunia onboardattiin joku ravintola ulkomailla, niin kaikki oli tehty, niin ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin laittaa pädi päälle ja rupeaa vastaan ottaa tilauksia. Et kuvat, mm. kuvat otettiin meidän piikkiin ja niin kuin tosi, tosi iso niin kuin palvelualaa periaatteessa meidän puolelta. Et, mm. et, älkää, teidän ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin luottaa, laittaa nimi alle tuohon soppariin. Koeajalla voitte purkaa se vaikka soittamaan mulle huomenna. Niin. Et sillä toteutuneella tulevaisuuden katteettomilla lupauksilla siinä vaiheessa Kyllä. Sit myytiin itsemme mone, moneen markkinaan kyllä se oli, se oli raju jalkaduuni, ei mm. se ollut mitään, että soiteltiin jostain nuorisoluutornista rafloilla, vaan siellä se menee raflan takahuoneeseen tai keittiö, kun on viisi minuuttia ja näytetään, että tälleen tämä toimii mm. sitten seuraavaa sitä toistat sata kertaa, niin on kyllä. markkina auki. Paraneeko vai heikkeneekö ravintoloiden kate, kun ottaa voltin käyttöön? Riippuu tosi paljon ravintolasta niiden perus niin raaka-ainekustannukset, mm. katen mallista, miten ne itse miettinyt ja hinnoittelusta, tehdään siihen yhtä, yhtä vastausta, että jos ravintola pystyy yhtään niin kuin optimoimaan niiden liiketoimintaa volttiin, mm. se sitten niin kuin henkilöstökustannuksissa tai miettimään minkälaisia annoksia ne myy hinnoittelemalla. Ymmärtääkseni nykyään ne saa hinnoitellakin eri tavalla. Et alussa se oli, okay. alussa se oli niin kuin tiukka ei sen takia, että ei haluttu, että kun oli se take away ja eat ominaisuudet mm. voltissa, että se hinta on eri sovelluksessa kuin jos saat ravintolassa sisällä, mutta ymmärtääkseni sekin on muuttunut paljon reilummaksi ravintoloiden suuntaan. Ja nykyään on semmoisia cloud kitchen, että pilviravintola, jotka on rakentanut sen koko liiketoiminnan niin kuin Voltille ja Voltin tyyppisille kuljetusfirmoille, jotka sitten niille ei ole ollenkaan niin kuin ravintola, ne vaan toimittaa ruokaa. Joo, muun muassa huuva, että nehän Kyllä. On tehnyt se vielä niin, että käyttää niin kuin tunnettuja brändejä siellä. Mm, niin. Huuvan, oma, oma kotihuuva, se on sushi bar, oma Shanghai, niin kuin toi Liemi ja mm, taitaa löytyä. Ja jopa Cafe Bar joka on Uudenmaan karova vakivialassa, mutta nekin on siellä niin kuin pilvessä. Mm. silloin sitä tosi paljon yritettiin pitchaa monelle raflalle, että koronahan se vasta sitten eteenpäin, että silloin noin isommat mm, innostui niin siitä. Totta. Ja hyvin se huuvakin on toiminut ainakin vielä, se on tuolla puksuttaa ja on pystyssä. Kyllä. Mutta tuo on monitasoinen kysymys, että joillain se tietysti ei toimi, mm. ja silloin sitä ei kannatakaan myydä voltin kautta, mutta niin. ikinä en ketään pakottanut siihen, tai en ole joutunut aseella uhkaamaan, että lähden voltiin. On suostutellut kyllä tosi tiukasti ja saanut monen ravintolan siihen lähtemään. Että mun mielestä se on heille aina aina hyvä liiketoiminta, jos ymmärtää ne peruslainalaisuudet. Muistaaksä mm. no. Muistaakseni tunnelmia ennen kuin sit Volt myytiin ja sitten kun se myynti oli virallisesti tapahtunut? Niin kuin, mitä sä ajattelit ja mitä silloin tapahtui? Mulla tuli itse asiassa muutama vähän vanhempi työntekijä tai tieteenharrastaja. Mulla tuli Saksassa vetää Saksan myyntitiimin tai itse asiassa koko Saksan ravintolapuolen tiimin niin kuin tällaista vähän niin kuin sparrausta ja mitä siellä voisi tehdä. Saksa oli just avattu, tai ei just, mutta vähän aikaa sitten, niin otin muun muassa niin kuin launchaamassa Inside Salesia ekan kerran voltia aikana. Niin Tämmöistä tele, tele siellä Saksassa se oli eka markkina, missä tehtiin vähän isommin. Niin saatiin siitä vähän niin kuin vihiä siinä reissu aikana. Tiedettiin, että jotain tapahtuu sen verran liikehdintään, mutta se oli aika hyvin kyllä pidetty siellä, siellä niin kuin pinnan alla ne isot uutiset, mutta Silloin meillä oli Saksassa, tiedettiin, että tänä iltana tapahtui jotain, kerännyttiin muutaman näiden, muun mm. muassa Juho Uitti, kenen kanssa oli ilo tehdä lähes koko volt niin samassa samasta tiimisduuniin. niin sen kanssa sitten kokoonnuttiin siellä hotellin, hotellin tuota kattobaariin ja mietittiin, että mitä sitä sitten tapahtuu sitten ne tiedot tuli siinä. Niin Silloin että asiassa kerran Juhan tilattiin ihan rehellinen dom, dompa, dompa champi, jonkun verran juhlan paikka, että jotain hyvää tästä meillekin varmaan tapahtuu, että ei ihan tiedetty vielä niinku niitä speksejä, mitä siinä on. Ja Paljon se maksaa? en mä muista, se oli. Mun mielestä vedettiin vielä firman kortil. Anteeksi. <tos> <tos> nyt voi ehkä myöntää. Eikö teillä ole sellainen periaate, että, käytä firman rahaa, niin kuin se olisi omaasi? Joo, joo, ja mullehan se on huono periaate, <coughs> sitä, mä firmalle huono niin, sitä mä aina Niin, sitä mä mä on aina hirveä ohje itsellä, että mä tosi huono oman <tos> rahan käyttäjäkin, ja tärkeää, että herri, mulla takaa. Se on, <coughs> on ihan huonosti. Joo, mutta tota, se oli ensimmäinen, viimeinen kerta, kun me se, se tota tehtiin, mutta koettiin, että se oli ehkä oikea hetki myös silleen, että siinä oli isompi porukka ja haluttiin juhlistaa sitä hetkeä. Siinä oli monen, monen vuoden duuniteltavalla monelle meistä, ketä oltiin siellä aika alustasti oltu, silleen niin kuin hieno hetki, mutta aika iso ulospuhallus, mä muistan ainakin itselle, että tuntui siltä, että vaikka se olisi ollut ihan hauska katsoa vähän pidempään sitä, mutta kyllä mä niin sillä hetkellä jo tiesin, että ei tässä kauhean kauan varmaan itse tule oltu. Et, et niin kuin tuossa alussa, niin itse on aika semmoinen intohimo ihminen, että sitten se rupesi heti vähän alle että no niin, että tämä oli nyt tässä ja tässä varmaan olisi tosi siistejä mahdollisuuksia, mutta, mutta mikä on sitten niin se seuraava, seuraava steppi siinä. Mä katoin ihan nopea, kun mun kännykkä on kolme kertaa, että onko siellä joku hätätilanne jollain päällä. Ei haittaa yhtään. Se on tuota, saatte sitten leikattua tämän pois. Saadaan, saadaan. Tämän? Ei, tämä on vastaavaa, tämä kaikki menee jaksoon. Sorry, Ei, semmo... ot, Ota tässä Voidaan ottaa Kevin käy vessassa, kun on pieni rauha. Avun vaimo soittanut useamman kerran. Oi, Pirautan sille, onko joku on, hätä. No. Moi, onko hätä? Mä oon yhden podcastin nauhoituksessa. No niin, no. Sä selvinnät. Hyvä. Moi. Mua... kysyy, mitä tortilla mä yleensä ostan. Soitte kaksi kertaa. Ja minun ääneni on vielä hyvin mennyt nielutulhduksen no. takia, jonka takia Teemu tarjoaa teille seuraavan kaupallisen yhteistyön Nextorilla. Olen mä sytin vielä korvapuusti äsken. Sitä olin sanomassa, että ottakaa haltuun Nextorista. 45 päivää ilmasta kuunteluaikaa. Kaikki kirjahyllyn kirjat on Nextorissa varmasti on. Ja siis paras kattaus sijoituskirjoja, talouskirjoja, elämänkertoja. Mut on siellä paljon muutakin. Mikä mun lempparikirja Henry Affleckin elämänkerta, mikä mä oon sieltä kuunnellut, se oli mielenkiintoinen. Löytyy vaikka mitä. Joten ottakaa haltuun, koska meidän kuvauksen linkistä on saatavilla 45 päivää ilmasta. Täysin ilmasta kuuntelua vaikka. Joten sinne katseet ja nyt takaisin itse jakson pari hypätään voltista sitten eteenpäin. Ja, äh, ihan tällainen siis kysymys, että onko Suomessa järkeä omistaa jääkiekkojoukkoja. Nyt niin kuin liigan talousdata on tullut, EU teki tutkimusta ja on vaikka mitä näyttöä, että se ei ole kovin voitollista näytä oleva. Joo, siis sehän riippuu tosi paljon, millä niinku rakenteella sä pääset tekemään sitä. Eli kyllä se nyt näkee vaikka sekä tuosta EUn eu talousraportista, joka on tosi kattava. Mielestäni se on hyvä, että julkaistaan tuollaisen kolmannen osapuolen, joka ei ole vaikka liigan tai kenenkään seuran maksamaa. Et, et, siellä on tehty niin kuin hyvää duunia. Sehän voisi olla paljon vielä syvällisempi ja keskittyy. Voisi olla jopa, niin kuin, se olisi hienoa, jos joku vuosi spinnättäisiin silleen, että siellä olisi kaikkien seurojen henkilöt vaikka näin keskustelemassa tai ryhmissä tai muuta ja lukujen lukuja avattaisiin vielä ehkä tarkemmin ja päästä siihen, että mistä joku asia X johtuu, koska sehän on tosi helppo repästä ne vaikka karmivat luvut. Sitten jos lähtee avaamaan vaikka niitä syitä, missä nyt sportti on ollut otsikoissa viime viikkoina, on itse tulleet ulos sillä, että heillä on hankala tilanne, niin kyllä heilläkin osu ajotuksellisesti, jos miettii, että teki, olisiko sinulla 17 miljoonaa halliremontti, voi olla, että nyt lukumäärä väärässä, mutta jotain sitä luokkaa kuitenkin, niin se remonttihan osu koronaan. Mm. Eli heidän niin kuin, sit seuraavat kaksi kautta oli käytännössä tyhjille halleille. Eli valtavat investoinnit, mm. siellä oli tietyllä sidottu niin kuin, pääomavastiketta vai miksi he, mikskä he olivat niin nimenneet, että maksaa kuntayhtymälle. En niin kuin, mene tarkemmin kommentoimaan niitä, mutta kyllä se niin kuin, jos miettii, että jääkiekkojoukkueen tulorakenteesta, jos se muuta liiketoimintaa, niin suuri osa on jos jossa operoit hallia, niin siellä tapahtumat, tapahtumat, tapahtuma, myynti, ruoan, ruo, juoman myynti sekä sitten pääsyliput. Mm. Niin jos sä teet tuommoisen rempan siihen ja sun organisaation kulurakennetta ei todellakaan suunniteltu siihen, että sun on kaksi puskurivuotta tuollaisen, niin ei varmaan yhdelläkään seuralla, mm. ellei ole sitten jotain muuta liiketoimintaa niin Raumalla tai ää, Oulussa, mm. niin kestä tietenkään sitä, että sit Mun mielestä olisi hyvä aina noissa yhteyksissä puhua myös siitä niin realiteeteista ja mitkä asiat, että tosi he herkästi mennään suomalaisessa mediassa välillä ihan oikeutetusti ja ymmärrää, että mediat on viihdetuote siinä, missä muutkin, niin pitää olla repiviä otsikoita ja viihdyttäviä otsikoita, varsinkin urheiluhan, jos mietitään NFL, niin se on toimialaluokituksena entertainment eikä sports, että kyllähän urheilu on mm. viihdetuote Kyllä. enemmän kuin urheilutuote, että sitten urheiluromantiikka haetaan muualta, Et kilpaurheilu on viihdettä mm. silloin, jos sun liiketoimintamalli perustuu siihen, että sitä kuluttaa sekä yritykset että maksavat katsojat, niin sun pitää ymmärtää, että silloin ollaan myös viihdebisneksi. Mutta silloin niin kun on se välin raju lukea noita, kun tietää, mikä matka itsekin nyt ollaan tultu kiekkoespoona ja tietää, niin kun, että ei se arki missään nimessä ruusuilla tanssimista kenelläkään seuraa. Et totta kai tuo ehkä isoimmilla... Nyt Ilves, Tappara, IFK, Kärpät, mutta ei heilläkään niinku helppoja vuosia kaikki ole olleet, vaikka mm. liiketoimintaa sinänsä niin kassaa on ja taseesta löytyy ja on muitakin toimintoja kuin se pelkkä jääkiekko. Mutta se olosuhde, olosuhdeasia, se, että minkä ympäristä jääkiekkojoukkoja lähdetään rakentamaan, että ollaanko vuokralla hallissa, omistetaanko osa hallista, tehdäänkö tuottoa, ottelu muulla kuin pääsylipuun, niin nehän vaikuttaa kaikki ihan mielettömän paljon. Ja silloin niin kun, niin kun ainoa, mikä mun mielestä on ongelmallista EU-analyys on se, että ei ihan päästä pureutumaan siihen, että miten kaikkien se liiketoiminta rakentuu eri elementeistä. Mutta väitän ja haluan itse ainakin meidän tekemisellä jollain aikavälillä osoittaa sen, että pelkällä, niin haastavissakin toimintaympäristössä. Väittäisin, että Espoo, Espoon tarina, ei niin puhu mistään muusta toimintaympäristöstä, mutta se tarina, mikä Espoo oli, että kaksi konkurssia tuossa eri seuroilla alla ja aika paljon polemiikkia, niin hyvässä kuin pahassa on ollut viimeisen 30 vuoden aikana. 40 vuotta nyt tulee tällä kaudella täyteen siitä, kun Kiekko Espoo on 84 perustettu, koko sen tarina aikana tähän hetkeen, niin en usko, että on ollut hirveästi semmoisia vuosia espoolaisessa pääsarjakiekkoilussa, missä on ollut silleen, että hei, nyt tämä menee ihan tässä oman raiteen mm. ja antaa junan puksuttaa eteenpäin. Mm. Että homma on ihan jiirissä ja tässä ei ole mitään hätää. Mm. Et bluesissa taisi vaihtua toimitusjohtaja kymmenen kertaa sen 16 vuoden, 16 vuoden aikana. <laughs> niin se, sekin on niinku ra, raju meininki. Ja, uh, toki niinku, en osaa antaa tuohon suoraan vastausta. Haluan ja. uskoa, että se on Suomessa mahdollista pelkää sillä jääkiekko-tuotteella, mutta sitten taas se pohjaton kaiva, mihin sä pystyt aina käyttämään sen vaikka säästetyn tai ylimenneen niin kuin, ää, tota, budjetin, niin on tietysti pelaajien, koska se on loputon varustelukilpailu. Niin, sä, huomioon, sä haluat, voittaa. sä voittaa. Siitä on kuitenkin kysymys. Sitä, kun se on viihdettuote, niin mikä on se viihdyttävämpää kuin voitto? Kyllä. Niin silloin se ajaa itse itseään semmoiseen jatkuvaan mm. umpikujaan, kun kilpaillaan ja ainoastaan kotimaisen kotimaisista pelaajista, vaan myös ulkomaisten sarjojen kanssa, jos on tietyt niin kuin, rakenteet suotuisammat jossain määrin. Mm. Vaikka Sveitsissä sä voit saada nettopalkkarakstua 250 tonnia ja asunnot ja autot päällä, mm. niin siinä on vaikea suomalaisen seuraa kilpailla, että mitä pitäisi mm. Suomessa maksaa, että tulee netto 250 ja niin varmaan lähes 500 tonnia. Niin. Pakko muuten, pak, siis kun tähän tähän väliin, se, että äijä meni yhdestä Suomen historian menestyksekkäimmistä startupista, niin volt miljonääristä. Vol volt Volt mm. mestisjoukkueeseen johtava meininki. Tämä ei kuulosta niin kuin ainakaan rahallisesti niin miltä niin optimaaliselta siirrolta, ei seuraavalta missä... uraliikkeeltä. Niin mikä päähän pistää <laughs> Ei on, hyvä he se oli. Ei, ei missään nimessä Mi tota, miksi näin? Mä jäin sapatille siitä, kun mä lähdin Voltilt. Pidin läksärit siellä ja mietin, että nyt mulla on ainutkertainen mahdollisuus reilu kolmekymäisenä pitää hetki breakki, Eihän siis kaikkihan merkit varmaan sanoisi taloudellisesti muuta, että mun olisi kannattanut jäädä voltille ihan mihin tahansa rooliin, ottaa vaikka niin joku jäähdyttelyrooli sieltä ja olla siellä, jos ei niin kuin halua mitään ambitiota sodostaa. Mitä olisi halunnut? Mä otin yhä aika paha ää, tuota burnoutin voltilla 2018. Mulla lähti siis okay. tasapaino aisti sen takia. Oho, oikeasti? Ja, joo, että se oli niin kuin useamman kuukauden toipuminen ja ei se niin fyysinen toipuminen oli ihan pari viikkoa, mutta se oli niin raju kokemus, että mä silloin tajusin, sitten kun tuli vähän perheen ja omat avut oli ehkä just siinä expansionissa ja uuden tekemisessä, mä tajusin, että, että mä en niin ihan fyysisesti tule jaksamaan sitä kauhean pitkään, koska mun on vieläkin on tosi paljon opeteltavaa siitä, että, että mä oon aina luvannut itselleni, että joku päivä menisi johonkin siistiin sisäduuniin, mikä on tasaisen tappavaa asiantuntijaduunia, ja, mutta mä en ole vielä ainakaan valmis siihen, ja ehkä ikinä ei ole tavoitteena. Mä oon niin aina pitänyt tavoitteena sitä, että joskus nuoren perästä haaveilee, että olisi tosi kiva ajaa nopealla autolla, että olisi fyrkkaa niin paljon, että voisi sytyttää vaikka sikarin setelillä, mutta se nyt oli ehkä semmoinen nuoruuden ajatus tai joku, että mitä tarkoittaa menestyminen ja mitä tarkoittaa ää, taloudellinen riippumattomuus ja näin, mutta mitä vanhemmaksi mä oon tullut ja mitä enemmän mulla on tullut, mulla on kaksi lasta ja mitä niin tasapainoisemmaksi mun elämä on muuttunut, niin mä olen ymmärtänyt, että mä oon aika vähän tyytyväinen loppujen lopuksi. Että se, että tällä hetkellä mulle en usko, että, tai siis totta kai, niin kuin taloudellinen selkäranka, taloudellinen turva, ylimääräinen raha tuo aina sitä, että sun tarvii, sun tarvii miettiä yhtä asiaa vähemmän, mutta mä oon huomannut, että se, missä mulla käppää se onnellisuuslimitti, että mun ei tarvi miettiä jotain asioita, niin ei ole esimerkiksi se, että mä ostan 404 kämpän Westendistä ja on sillä, että nyt mä, oon, niin kuin, nyt mä oon saavuttanut kaiken elämässäni itse, vaan se, että mä asun ihan niin kuin perus 104 rivarista. Espoo on ja mulla on tosi kivaa. Mm. <laughs> ja ajan ajan oli ihan perus Tesla-mallilla. Ja pelaa NHC. Pelaa näitä viihdessä, miksi Lätkäjoukkueessa. Niin ja, ja olet sijoituskästissä. Ja Sano, olen sijoituskästissä vieraana. Että merkittävien saan, ihmisten joukossa. Mä huomaan, että mä saan tosi paljon onnellisuutta, niin kuin totta kai mä tykkään kivoista autoista ja materiasta. En, en voi niin valehdella sitä. Se tuo mulle, mutta mä huomaan, että se tuo mulle sellaista onnea. Se on ihan kiva asia olla, mutta se, mm. se, on asia, mikä ei tuo mulle sellaista onnea. Tästä ehkä päästään just se, että miksi mä lähdin tuohon mestishommaan. Jääkiekko on kiinnostanut mua aina tosi paljon. Nuorempana mä mietin aina, että miten tuo Miten jääkiekkojoukkueen, en nyt tietenkään nuorempana, ei kukaan, aina kun on niitä kuoteja, että lapseni heräsi tänään ja sanoi, että äiti, maailma on ihmeinen paikka ja rakastan sinua, on aina ihan keksittyy kuoteja. Ei kukaan nuorempanakaan miettinyt, miten jääkiekkojoukkueen kaupallinen puoli toimii. Miettii, <laughs> miten, miettii että miten jääkiekkojoukkue toimii. Vitsi kun siistiä, että noin pelaa tuolla, ne pelaa hyvää lätkää, että mitä tuo on mahdollista. Mutta mitä vanhemmaksi tuli ja rupesi ehkä olemaan kaupallisemmissa rooleissa. Niin kuin vaikka tuo Voltilla, niin mä muistan, että aina silloin kiinnostaa tosi paljon, että miten niin joku lätkäjoukkue toimii, just toi kun te kysyitte, että pystyykö sitä tekemään niin kaupallisesti kannattavaksi, onko järkeä olla omista omistaja, järkihän on hyvin kanssa niin subjektiivinen kokemus, että mikä on järkevää ja mikä ei, monet kokee sen eri tavalla, mutta niin tuossa se rupesi enemmän ja enemmän kiinnostaa, ja tästä itse asiassa päästään siihen iltaan, kun kysyitte silloin, että mikä Voltin myynti ennen ja jälkeen, niin kaksi viikkoa ennen sitä DD-kauppaa, niin me oltiin kavereiden kanssa moikkaa itse asiassa tuota Melarttia, kun se pelasi tuolla Mannheimissa. Ne me oltiin moikkaa. Mä käytiin, kun se oli ulkomailla pitkään, niin käytiin joka paikassa. Niin matkan lentokoneessa sinne, hyvä ystäväni Kasasen Otsonkaa päätettiin, että nyt parannetaan maailmaa ja keksitään, että mitä niin kuin jääkiekko liiketoiminta Mikä siinä tehdään Suomessa ns. väärin meidän mielestä, niin kuin ihan siis täysin niin kuin kannattajien mielestä. Ei meillä ole kummallakaan päivää siinä vaiheessa kokemusta niin kuin huippurheilun parissa työskentelyssä tai jääkiekon parissa työskentelyssä. Mutta silloin me, niin kuin me saatiin hyvä lista asioita, just tarinan kerronta, miten niin kuin media, mediana jääkiekkojoukkueet toimia, mitä sen pitäisi olla, miten, niitä, miten ihmistä X voi kiinnostaa joku Tuote Y, vaikka mitä pelataan kentällä, mutta minkä kautta se niin kuin side siihen syntyy ja miten sä brändäät sen ja mitä, mitä asioita siinä pitää tehdä ja miten ne kaupalliset elementit pitää rakentaa, hinnattelu ja miksi ihminen tuh, niin kuin aikahan on se tärkein, mitä me viedään ihmisiltä, kun ne tulee katsoa jääkiekkoja, se aika pitkä aika päivästä tai viikosta. Niin näit me sitten muutama kalja ääressä siinä lentokoneessa Mietitte, että vitsenhän on hyviä ideoita, mutta ainahan nuo jää siihen, että sitten heräät seuraan päivänä silleen, good talk buddy, ja niistä ei puhuta enää ikinä. Mutta sitten tästä pari viikkoa voltti pistettiin lihoiksi, ja sitten seuraavan päivänä tuli himaa sieltä Saksasta, ja keinuttelin lasta siinä tota, meidän pihan leikkipaikalla, ja sitten mietin, että itse nyt on yksi hetki elämässä, kun mulla on jonkun verran clouttia mun nimellä, eli kun mä oltiin oltu eri medioissa esillä, me niin kuin Voltti ekat työntekijät, ja mä ajattelin, että jos mä nyt laitan viestiä liigan toimarille, niin se ehkä saattaa vastata. Ja se oli silloin Riku Kallio, niin mä hmm. pistin sille, sille koodi linkkarissa. Ja laitoin siis niitä samoja bulletteja, mitä me oltiin höpisty siellä lentokoneessa. Ja sitten se oli silleen, että ihan siis kiva viesti, että yleensä saa vähän erilaisia viestejä inboxiin, hmm. että, no, niin kuin, että te olette ihan perseestä tai tällaista. Niin sanoin, että kiva viesti, että käydään lounaalla. Sitten mä kävin lounaalla, sitten mä tapasin sitä kautta tuo se Heiki, Riku sanoi, että mä juttelen senkaan, että se on tuo Ailokki ja se on liigan puheenjohtajana tuossa sportismessissä, että teillä voisi resonoida nuo ajatukset. Niin sitä kautta sitten lähin tutustumaan siihen jääkiekkoon, niin oikeasti kysy ihmiset, jotka tietää, että on ollut sen parissa. Tapasin paljon eri, eri rooleissa toimineet henkilöitä ja lähin muodostaa sitä kuvaa sillä, että mitä, mitä itse voisi tuoda tuohon. kyllä niin mitä itse miettii, niin just semmoinen tarinallisuus ja uudelleen brändäys, ehkä tehdä jostain vähän mielenkiintoisempaa omien tarinoiden ja se oman ehkä jopa henkilöbrändin kautta jossain mm. vaiheessa, tai se, että miten vaikka puhutaan jostain jää tai yleensä tapahtumasta tai seurasta tai muuta. Et sen ei aina tarvitse olla niin kliinistä, että se voi olla myös vähän niin kuin rennompaa ja helposti lähestyttävämpää. Ja ehkä pystytäänkö me tuomaan sitä vai onko ne pelaajat kuitenkin se pääshow vai pystyykö niin kuin se henkilökunta, joka työskentelee vaikka joukkueessa, niin mun mielestä sitä pitäisi hyödyntää jopa enemmän. että et kyllähän kaikki aina puhuu jääkiekkojoukkueen työntekijöistä niin kuin toimisto. ne tekee. Mm, mun mielestä mm. Se olisi kiva, jos meihin viitattaisiin etunimillä sillä, että, et siellä on näitä Aku ja Juuso ja Ode ja Annis ja Mikael ja, Petteri duunessa ja ne tekee niin kivaa duunia hyviä tyyppejä. Mm. Mielestäni senkin jo tuominen on sillä, että se on uusi juttu Suomessa niin. ja se, että siitä puhuttaisiin laajemmin. Totta kai pelaajat on siinä keskiössä ja ne tekee sen taian. Mutta tämä oli niin se syy, miksi mä lähdin sitten, monen muutkan kautta päädyin kirkkokoaspoan puheenjohtajan juttusille, ja ne sanoivat, että olen no, etsimässä mestikseen niin toimari, että on tämmöinen liiganousutavoite tavoite parin vuoden sisällä. Sanoit, että tuo kuulostaa just niin suuruuden hullu, ja niin kuin projektilta, mikä mut houkutteli Voltissakin aikanaan. Mm. Että mm. tiesin, että siinä ei niin kuin, tietyllä tavalla ei toi, toi ei niin taloudellisesti järkevä muuvio, että enemmän mulla on varmaan rahaa mennyt nyt tosiaan vaan oikein firman laskuja kuittaamiseen mestiksi, kun ei ollut johonkin asiakasiltaan ihan oma, omaakin rahaa mennyt tähän okay. projektiin, mutta ei nyt tietenkään mitään, mihin ei ollut varaa. Mut se, että se on ollut tosi intohimo projekti, mutta samalla mun mielestä se on ollut hieno ajatus koko ajan siinä, että siinä on ollut se tavoite, että että mennään liigaan ja katsotaan, mitä siellä pärjätään ja pystytäänkö me siihen ylipäätänsä. Mm. Ja sitten toi espoolainen seurayhteisö, siellä on siis Suomen suuri junioriputki, Euroopan suuri. Niin kun tajus sen silloin, kun puhuu Aminkaa ekaa kertaa, että, et se oikeasti menee roskiin niinku proskiin se junioriputki tietyllä tavalla, mm. jos, jos, sitä liiganousia onnistuu tekemään. Et vaikka se on niinku hieno ajatus, edustusjoukkoa mutta tajusit, mikä se impakti on myös siihen, että sieltä joka vuosi lähtee ikäluokista parhaat pelaajat muualle, jos meillä ei ole sitä näkymää siihen, että meidän niin kiekko Espoossa voit pelata liigaa. Mm. Niin se, se ajo, ajo siihen, että mielestäni hieno tarina, espoolainen kiekkoilu ansaitsee enemmän ja se ansaitsee mun paljon. Se on, siellä on hienoja ihmisiä, jotka on tehnyt niin kuin ihan valtavan määrän duunia tuon eteen sieltä Suomisaaresta alkaa ja sellaisia ihmisiä, ketkä on jaksanut kaiken tuon ton niin sekamelskan ympärillä vieläkin uskoa siihen. Et paljon meillä on vielä todistettavaa, että joka päivähän meidän pitää tehdä se duuni, että me ei, se ei riitä, että me ollaan vaan, että, että nyt tehdään joku kiva juttu ja sitten toivotaan, että jengi tarttuu siihen, vaan mitä itsekin yrittää tuolle meidän porukalla aina puhua, että meidän pitää niin joka päivä todistaa meidän kannattajille, meidän seuralle, meidän seurayhteisölle ja espoolaisille, että me kuulutaan myös liigaa ja että me tehdään hyvää duunia ja ollaan arvojen mukainen arvojen, arvojen organisaatio. Et se kun puhuttiin niistä arvoista ja kulttuurista, niin tuolla on tosi simppelit arvot, mutta niitä ei ole kauhean helppo pitää. Eli se on tee yhdessä, tee sydämellä, tee oikein. Ja jos me niitä pystytään tietyllä tavalla joka päivä tekemään sillä tavalla, hmm. niin me ollaan aika pitkällä, koska noiden arvojen mukaan kun toimii, niin aika harvoin voi olla silleen, että ne on ihan paskat hmm. Mielestäni yep. ne on hyvät. Ja oikein tekeminenkin on niin laaja käsite, että se... Se on mielestäni myös kuvastaa sitä, että me, me ei aina tyydytä siihen, että, että jos joku ulkoa määrittelee, että tämän pitää toimia näin, ja meidän mielestä se ei ole oikein, niin sanotusti yleisen oikean määritelmän mukaan. Ei se että olla väärässä vai oikeassa, vaan onko se oikein, niin oikein mm. tehty. Sillä on aika hyvä semmoinen yleismaallinen määritelmä kaikilla päässä, että mikä on oikein. Mm. Niin siinä siinä on mielestäni onnistuttu pysymään, ja se on omalta osaltaan luonut tuosta jossain määrin niin poikkeuksellisen mm. tarinan. Mitäs toi sitten, jos hypätään siihen talouteen ja muuta, niin se mainitsit ulkoiset realiteetit liigajoukkoilla, niin jos nostaa vaikka tuon sarjajärjestelmän nyt esiin, hmm. siis siinä EU-raportissa esimerkiksi ehdotettiin, siinä oli aika radikaalikin tällainen ABC-sarjajärjestelmä, että jokaisessa olisi kahdeksan jengiä, jolloin näiden niin väliset tasoerot olisi paljon pienempiä kuin liiga ja mestis. Nyt liigassa on 16 jengiä, mikä taitaa olla, onko se nyt hetkinen, vai oliko se nyt 15 ja 16, jos... Nyt on 16. N ja. Niin, nyt on 16. Niin tota, se taitaa olla eniten. eniten mitä ikinä. On, joo. Niin, niin tota, pitäisikö tuolle niin, tehdä jotain, että mahdollisuudet olisi tehdä tai saada niin, kannattavampaa liigabisnestä? Kyllä mä luulen, että semmoinen yleinen konsensus on, että, että toi 16 ei ole niin kuin, ihan pelaajatuotannoltaan pelaaja, pelaajamäärältään, mitä Suomessa täällä markkinan liikkuu, niin se on ehkä se optimiluku. Että tällä hetkellä mun mielestä se muutokset, mitä tehtiin, oli hyviä tähän tilanteeseen, että ne ratkaisi tieltävä monta ongelmaa. Saatiin ää, se aikaiseksi, että ei ole niin merkityksettömiä pelejä niin paljon, eli se nyt tietysti on aina, että mikä on merkityksetön, mutta se, että tällä hetkellä kaksi joukkuetta, kaksi joukkuetta runkosarjan jälkeen ei jatka pelejä versus vanha malli, missä oli, että viisi ei jatka, hmm. niin se tuo jo heti siihen tietyllä tavalla, sen, että muuttaa dynamiikkaa monessa suhteessa, tekee monessa suhteessa haastavammaksi, eli sä et voi enää ainakaan kauhean pienen riskillä harrastaa pelaajamyyntejä, kun kausi lähenee, sitä tuota, pudotuspeliviivaa tai siirtorajaa, sä et pysty niin kuin himmaamaan missään vaiheessa kaasua, sä koko ajan miettiä, valmistautuu niin kuin kolme eri skenaariota, että siellä on neljä menee suoraan, puoliväli eri, saa pidemmän breakin, sitten siellä pelataan niin sanotut minipuoliväli tai itse asiassa täysmittaista, eli kahdeksan joukkueen paras viidestä sarja, joka luulee, että se tulee olemaan niin mielenkiintoisin ja niin kiimasin tällainen villikortti, mitä nyt liigas on ikin kokeiltu, koska se ei ole vain paras kolmesta, vaan se on ihan aito paras viidestä, kahdeksan joukkuetta, eli käytännössä sama määrä, mitä vanhoissa puolivälierissä. Ja sitten se playoutit, että mä en usko, että jengi vielä tajuukaan sitä painetta, mitä ei pitkään aikaa ollut, mitä siellä playouteissa Eli sijat 15 16 joutuu sitten käymään läpi. Ja mä luulen, että taloudellisesti, vaikka niitä pelaamyyntä ei pysty tekemään, niin se, että siellä playoutissa pelataan paras seitsemän sarja elämästä tai kuolemasta. Ja ne tippuu mestiksi. Niin, tai häviää ja karsii mestiksen voittoja vasta. Eikö niin, eka pelataan liigassa ne kaksi viikkoa ja, ja sitten mestiksen karsinta. Joo. ei ole suoraan nousee ja putoaa, niin kuin esimerkiksi Ruotsissa. Et tietyllä tavalla niin urheilu, urheilun kannaltahan se olisi selkein, että suoraan nousee ja putoaa, mutta mä luulen, että vielä Ehkä osakseen johtuen tästä niin meidän tulemisesta sarjaan, että sarjaan pitkästä aikaa tulee joukkue, niin se on tietysti vaikuttanut moneen asiaan niin mm. sisäisesti liikahana osakeyhtiön, jonka seurat. Niin siellä on jouduttu miettimään montaa asiaa, jotka ei ehkä vielä oltu valmiita, mitkä on ihan julkisuudessakin sanottu, että on nyt tietyllä tavalla paras malli, mitä pystyttiin tähän vaiheeseen tuomaan. Mutta uskon ehdottomasti, että siellä on sijaa. Niin kuin kehitykselle sen suhteen, että mikä, mikä se sarjajärjestelmä tulee olemaan. Se, onko se 8880 plus 10 nykyinen malli, missä on mestissä liiga eriytettynä ja toinen toimii jääkiekko ja toinen toita, liiga osakeyhtiö alla, niin se jää nähtäväksi ja siihen itse en, en, en pysty linjaamaan mitään, että mikä on omasta mielestäni tai muiden mielestä paras vaihtoehto, että sen tietysti osakkaat päättää, osakkaat päättää ja siitä äänestetään ja käydään keskustelua varmasti tälläkin hetkellä. Et, et luulen, että siihen löytyy monia toimivia, mutta niin kuin mun mielestä Aalo Janne sanoi hyvin, se oli tuossa urheilukäsitysvieraana sano siitä, että, että olisi hyvä, jos se oikeasti se keskustelu käytäisi niin kuin myös niin, että tuodaan aitoja uusia ehdotuksia pöytään, niin kuin tämä 888. Niin että mietitään sitä myös tosi puhtain linssein sieltä alusta asti. Laitetaan tuohon pöydälle se, että mitä se sitten tarkoittaisi konkreettisesti ja piirretään se auki. Tämä keskustelu on jatkunut niin kauan kuin itse muistan, että mikä sarjajärjestelmä pitäisi olla, olla pitäis avoin, mm. pitäisikö olla tämä, pitäisikö olla 10 plus 10 tai mitä ikinä. Mutta <coughs> mut hyviä avauksia ja varmasti tosi tervetulleet kaikille. Onko tota, tuli mieleen, onko mitään joukkuetta tai liikaa, jonka tekemisessä sille ihailet että mietit, että vitsi, että tässä pitäisi ottaa niinku mallia? NFL. NFL? Kyllä. Okei. Okay. Niinku Amerikkalaisen jalkapallon puolella. Se on mielettömän hieno viihdetuote no. viimeisen päälle. toki se on täysin eri laji kuin jääkiekko, mutta jos miettii niinku kaupallisessa mielessä se määrä, rahaa, mitä vaihtaa omistajaa, ja ne pelaa kuitenkin, onko se 18 vai 17 peliä kauden aika runkosarjaa plussia playerit päällä, niin se, että miten se on onnistuttu tuotteistamaan se, että, että jokainen niin kuin viikot rakentuu niiden otteluviikonloppujen ympärille, se spekulaatio, analysoinnin määrä, head to head battle, mitä sieltä nostetaan, mm. tietty vaikka korneri ja vastakkain, luodaan niille niin kuin sitä asetelmaa tai päävalmentaa tai QB, -t. niin se on niin ihan nerokasta, miten ne, että eihän se laji ole sellaiseksi syntynyt, vaan siitä on myös muokattu monilta osin niin kuin viihteellisempää, televisiotuotteena Red Zone on ihan mieletön. NHL on kokeiltiin, oliko Frozen Frenzy. Ei ihan ehkä taivunnoin noin dynaaminen laji sellaiseen. Eli että näytetään saman ottelukierroksen kaikki pelit. Siellä on omat selostajat, selostaa niitä lähetyksiä, mutta siellä on yksi niin sanottu juontaja hosti, joka vetää sitä koko, koko pakettia siellä saattaa olla kahdeksan ruutua samaan aikaan. Sitten se NFL oli itse katsoa ekaa kertaa nyt livenä Lontoossa. Vikings Jetsiin, niin ihan siis ottelutapahtumanahan se oli ihan mieletä. Et koko ajan tapahtuu jotain. Vaikka siellä on paljon taukoja, niin tuntuu siltä, että se on niin kuin koko ajan eteenpäin menevä, tosi viihdyttävä, vaarainen laji siinä, missä jääkiekkokin. Ja niin kuin, paljon mun mielestä opittavaa. Et toki se dynamiikka on siinä niin eri, se on niin kansakunnan pelienkeissä, että me ei ehkä sitä ymmärretäkään Suomessa. Mutta sitten taas, kun oli katsoa NHL viime viikonloppuna ja on ollut katsoa NHL paikan päällä tuolla Jenkeissä, niin eihän se niin tunne, että ottelutapahtumahan on siellä hieno, mutta nehän on tosi kateellisia tämmöistä eurooppalaisesta jääkiekko-tunnelmasta, mm. mitä meillä on täällä. Meillä on kannattajapäädyt, meillä on tosi fanaattiset, saattaa olla niinku kannattajaryhmät, niin eihän NHL se ole yhdelläkään joukkueella mm. sellaista. Että siellä on se meininki on sitä, että on no, Let's Go ja jengin nimi, ja sitten se tulee vähän väliä. Toki mm. sitten kun mennään johonkin Kanadaan tai muualle, niin siellä on sitten paljon fanaattisempaa, mutta, mutta se niin kuin ottelutapahtuma, tuotteistus, se miten ne on brändätty, ne seurat, Siinä on tosi, tosi paljon opittavaa Suomessa. Ja ainahan sitä vähän itse katsoo, että no mutta niillä on niin paljon rahaa ja mm. se on niin kuin helppo silloin tehdä. Mutta eihän se aina vaadi rahaakaan myös, että sä pystyt kaupallistamaan jotain asioita tai miettiä niitä vähän eri tavalla. Että et Siinä meillä on paljon tekemistä vielä ihan kiekkoespoona sekä niin kuin Suomen tasolla. Et miten, miten tehdään ottelutapahtumasta semmoinen tuote, että sä haluat sinne uudestaan ja uudestaan viihdyttää koko perheen kanssa tai kaveriporukalla tai miltä tahansa niin demografialla. Se, se, siihen ei ole mitään viisasten kiveä. Että sitä me yritetään koko ajan tuoda nyt itse. Ollaan vähän ehkä, päästiin takamatkalta aloittamaan tämän liikakauden suunnittelu. Että vasta niin kuin maaliskuussa päästiin kunnon hommiin. Niin. Mutta eiköhän me ensi kaudessa keksitä kaikkea kivaa tässä loppukaudessa vielä. Kiekko on kiireellä mukana ja pelaajabudjetti ei ole kyllä siinä kärkitasolla lähellekään. Näin ainakin oletan. Mä en ole nyt sitä tsekannut just. Mutta tota tuntuu, että kiekkoespo ei häviä peliä tällä hetkellä, niin mistä niin. oikein johtuu? No, kyllähän se siitä iso hattu nousee tuolle meidän urheilupuolen koko, koko tekemisellä, eli päävalmennusjoukkue tietysti, nehän ne pisteet sieltä mm. kairaa, mutta koko valmennus, valmennusporukka. Meillä on tiivis, jos miettii, että miten tota on rakennettu, niin uh, meidän urheilutoimenjohtaja Hirsovic, siis Kimi, niin on, se on ollut niin kuin täysin kapellimestarina tässä tarinassa silloin ihan sieltä Espoolahden foorumi peltihallista 2018 lähtien. Se on valmentanut, pelannut, myynyt makkaraa, tehnyt ihan mitä tahansa, niin kuin tämän tarinan aikana, mutta nyt ehkä viimeisten kahden, kahden kolmen vuoden aikana se on päässyt tekemään sitä urheilujohtajan duunia. Ja Jykä, eli meidän päävalmentaja Jyrki Aho, niin sehän on mentoroinut Kimiä vähän, kun sillä mm. on ollut kysymyksiä, niin se ei ole tullut nyt vasta mukaan, vaan se on ollut niin kuin tässä matkan varrella siellä taustalla mm. vähän jeesaamassa Kimiä tietyissä asioissa. Ja sitten meillä on Westerlundi Tomppa, Mäkki, Mäkliini ja Rofa, jotka on sitten tämä meidän muu valmennustiimi ja fyssarit, Liiva ja sitten tuo Jugi, joka on meidän luisteluvalmentaja fyssari, niin tuota, ne on ollut mukana jo kolmatta kautta lähes koko remmi. Se oli jotkut, jotka on ollut pidempään. Mäkki on ollut mm. pelaamassa silloin, kun ei, ei, ollut mitään takeita mistään ja sitä kautta jäänyt valmennukseen. Niin sitten nämä meidän mestispelaajat, ketkä saanut nyt liigasopimuksen, niin itse ainakin pidän niitä aika lailla omina poikina. Mm. Siinä on rakentunut jo aika tiivis se runko ihmisistä, kenelle täällä tarinalla on muutakin väliä kuin vaan työpaikka tai seuraava, seuraava oha. totta kai ihmiset tekee töitä rahan takia ja menestyksen takia ja muuta, mutta näkee, että siellä pelataan logolle, siellä pelataan sydämellä muuttanut, paluumuuttajia takas tullut, aika kiva koorainen muun muassa niin kuin Järvinen, Sallinen, Lajunen, näistä Konkaripäästä ja Aleksi Laaksokin pelannut ja sitten on hienoja tarinoita, Santeri Virtanen, joka on niin kuin käynyt, käynyt katsomassa hallilla pelejä joskus, Ka Kasperi Kotkansalo, joka on EPSn kasvatti ja käynyt sitten sillä välillä, kun meillä on ollut edustusjoukkoja muualla pelaamassa, mutta se, että ne tulee takaisin, se viesti on niin kuin sitä, että toivottavasti ei tarvitse pelaa enää ikinä missään muualla, niin mä luulen, että se näkyy nyt tuossa jään tason tekemisessä. Mm. Ja tietysti siellä varmasti tehdään paljon asioita, mistä mulle ei ole mitään hajukaa, mutta hyvä mm. näin. Eikö hyvää tekemistä? Tiedätkö Aku, kun moni enemmän korismiehiä. Mä oon pelannut kauan aikaa koripalloa. Joo. Ja yksi asia, mitä mun mielestä, jos katsoo NBAta, niin mitä ne on tehnyt ihan hemmetin hyvin, että ne on onnistunut luomaan niistä yksittäisistä pelaajista ihan valtavia henkilöbrändejä. Kyllä. Ja musta tuntuu, että ehkä jalkapallo on niin toinen laji, koko maailmassa, missä onnistut ja tekee niin isoja henkilöbrändejä, niin kuin miettii vaikka Lebron James ja Stephen Curry ja vastaavia pelaajia. Niin sun mielestä niin kuin, Edistäisikö sun mielestä suomalaista jääkiekkoa, että niistä yksittäisistä pelaajista voitaisiin luoda niin isompia lainausmerkeissä vielä julkiksi kuin mitä ne on tällä hetkellä? Kyllä, itse asiassa meillä on, sehän ei ikinä rakennut keinotekoista. totta kai superstara voi tehdä, mutta kyllä se tarvitsee semmoista niin staraa, Star Powerin tyyppistä, Kyllä. että pitää olla karismaa, pitää olla supliikkityyppi tai pitää olla joku elementti, mikä erottaa sen siitä muusta massasta, vaikka se olisi maailman paras pelaaja jollain paikalla. Mm. Toki niin kuin jalkapallo, koripallo, ne on maailman isoimpi urheilua niin globaalissa mittakaavassa. Aika harva muistaa Suomessa sitä, että jääkiekko on ihan marginaali laji niin mm. globaalissa mittakaavassa. Se on täällä ja Kanadassa niin kuin top 1 laji, mutta muualla se on hädinkuskin top 5 tai muuta. Niin, <coughs> ehkä nyt me. Meillä oli toi niin kun tavoitetila tälle kaudelle, että tietysti saataisiin jotain pelaajia meiltä nostettua ja ollaankin mm. pyritty tekemään sitä, mutta taas tarina on syntynyt aika orgaanisesti, eli tämä meidän nuori, nuori hurja veskari Petteri, Mr. Showtime, rimpinen, niin mun mielestä siitä on tullut aika nopeallakin mittakaavalla, Suomen mittakaavassa, niin kuin tietynlainen superstara, ihan sekä pelillisten näyttöön, mutta myös se ulosannin kautta, tosi vilpitön, karismaattinen, mm. 18-vuotias kaveri, joka Viime kaudella se ei, ei pitänyt niin kuin olla meidän aloittava veskari, taisteli tiesä ykkös, ykkösveskarin rooli ja nyt tehnyt saman tällä kaudella. Ja meillä on huikea veskari tarjolla, mutta niin kuin tosi onnellinen pitää olla, että myös petskul homma lähtee noin hyvin ja nuori kundi pysyy päänoin hyvin kasassa ja oma mm. homma toimii. Et, et se on tietysti meille tuolla kaupallisella puolella, mitä meidän markkinointi on päässyt hyödyntämään ja tarinankerronta sitä, että meillä on tuommoinen Mr. Showtime, mm. jota niinku liigakin haluaa nostaa ja nyt viimeksi urheiluruudus oli just niinku, hyvä haastattelu hänestä ja ka kaikkien kommentoida sitä, että jumala auttaa että on tasapainoinen nuori mies, että monella voisi olla tossa vaiheessa lähteä vähän keuliin tai vaikuttaa peliesityksiin, mutta näkee, että mies enemmänkin syttyy, mitä enemmän niinku, tulee vähän painetta ja haastetta siihen toimintaan. Niin. Joo. Mm. Silleen joo, ehdottomasti samaa mieltä, että pitää, pitää tehdä henkilöbrändejä kiinnostavia, semmoisia, mihin sekä juniorit että niin sanotut satunnaiskatsojat pystyy samaistumaan, että hei mennään katsomaan sitä Mr. Showtime ja mm, se on siisti. Joo, toi oli kävi hito hyvä nosto muuten, siis mehän ollaan joskus, tota, oltiin katsoa silloin, kun te olitte vielä Mestiksessä, niin mm. pidettiin palaveria, siellä käytiin katsoi tota, matsia ja puhuttiin tuosta, siis vaikka just Gillaa hyvä esimerkki no. toivon mukaan NHCkin tässä onnistuu hyvin tulevaisuudessa. Eli, eli tavallaan niinku, siis Gillassa on ollut nykyään niinku kaikki pelaajat, ketä siellä pelaa, on niin isoja henkilöbrändejä ja niillä on ollut tietoisestikin niin ymmärtääkseni se strategia, että kun pelaa Gillassa, niin vähän niin kuin vuorotellen niin annetaan näkyvyyttä, nostetaan Kyllä. sitä henkilöbrändiä ja sitten on ne YouTube All Stars matseja tavallaan, että jos Kiekko yksittäiset pelaajat saa sitä somenäkyvyyttä, näkyy TikTokissa tai mitä se ikinä onkaan, näkyy screenil tulee haastattelui, media-aika ja ehkä just sosiaalisessa mediassa vielä nykypäivänä, niin sitten jos ne fanit tulee myös sen takia, että hei, Petteri Rimpinen on näkynyt niissä TikTokeissa, mm -hmm. että mennään katsoa sen peliä, koska nykypäivänä niin kuin YouTube All myy paremmin kuin liigapelit. Kyllä. Niin se, että somessa näkyy ne henkilöt, niin, niin tota, se on varmaan myös sellainen, mikä tulee nousemaan. Ehdottomasti ja siis mun mielestä se toki niin kuin tiedän, että jos me meidän, urheilulle sanoo, että hei, että nyt pitää pitää ei tiktokkaa vähän enemmän, että homma ei kulaa, niin sieltä tulee, että mitä olisi keskityttäisiin jääkiekkoon. Ja, mutta mun mielestä ne myöskään toisiaan poissulkevia sehän on kannattajille ja seuraajille kaikista mielenkiintoisin, jos siellä puhutaan jostain arkisesta aiheesta mm. tai ne kertoo niiden jokapäiväisestä tekemisestä tai on jotain bloopersseja tai behind the scene, mikä ei ole niin, kuin niin sitä, että, että, mä huomaan, että kaikki meidän tykätyimmät katsotuimmat kontsat on sitä, joka ei ole suunniteltu tai ei ole käsikirjoitettu mm. tai sitten välillä onnistuu, onnistuu, tekemään joku tosi, tosi kiva virali trendi, joka toimii meidän ympäristössä, mutta kyllä se aina lähtee siitä, että vaikka me mitä käsikirjoitettaisiin, tai meidän markkinointi, niin sit joku pelaaja siitä tekee jollain pienen yhdellä sanalla, ajatuksella, hetkellä, humoristisen lausahduksella, niin tekee siitä sen, miksi on kiinnostava. Mm. Ja niin kuin sanoin, kuka tahansa voi olla niin hyvä pelaa kuin haluaa, mutta jos sitten sitä persoonaa ei pysty myymään, niin siitä on vaikea tehdä superstar. Mm. Niin. Sori, mistä... jos mä missannut. Eihän teillä ole YouTubessa mitään. Siis tässä sorry, nyt kehun teidän rakasta kilpakumppania ja. varmasti, eli jokereita. Jokerit tekee tosi hyvin, siis se YouTube-jutun. Niin niillä on näitä behind the scenes-sarjoja. Siis ne on tosi katsottuja. Mä, mäkin katsoin jonkun jakson, niin onko niillä kymmeniä tuhansia näyttöjä niillä niin kuin vlogidokumenttityyppisillä ja. seteillä, niin, niin tollaista lisää mieluusti katsoisin Kiekko Esport kanssa. Joo, kyllä meillä YouTubeen tulee kaikki kontsaa, nythän meillä on siellä tämmöinen Behind the Crown, mistä on yksi jakso tullut. Sitten meillä on tämmöisiä juttusarjoja, jengi on kysely, missä me aina haastatellaan jokaista meidän pelaajaa eri, erilaisella teemalla, ne saa sitten heittää palloa aina mitä sitten kysellään, mutta tietysti se seuraajamäärä, mistä me lähdettiin kasvattaa, niin oli käytännössä nolla. Vuonna 2018 sitten oli suomi Mestistä. Öö, niin se niin kuin pohja, mitä me tavoitetaan, nyt meillä on niin kuin kasvanut yli sata pinnaa viimeisen kuuden kuukauden aikana lähes kaikki kanavat, mutta pohja siinä, kun niitä ei ole tehty tietyllä tavalla systemaattisesti eikä ollut resurssi, joka tekee meillä somea pelkästään tai keskittyy mm. siihen, nyt on ensimmäinen kausi, kun meillä on niin kuin, vähän koko aikainen kokoaikainen tiimi siihen, että mitä meidän sisältö on, minkälaisia tarinoita me luodaan, mitä konsepteja me luodaan kumppaneiden kanssa ja mitä me tehdään. jokerit on tehnyt tosi hyvää duunia siinä ja ne on, ne on, aina ollut edelläkävijä niin kuin sosiaalisen median omaksumisessa. Muista Jason teki joskus silloin bluesiaikoina, aikoina, niin se otti ekana, tai ottaa niin kuin valitse sininen hashtagin ja at Espoo Blues tähän hiha peliasuun, joka tuntui silloin ihan älyttömältä mutta se oli silloin siinä jo edellä 2014 vai 2013, että et näin hankitason hankitaan Suomen seuraajia. Ja ja Visionäärin ja, Jason. Gottikin, oikein, Kyllä, jason Goat, oikein. Tekee jas. ja. duunita. Mut, jason tekee huikeita duunia. Paljon meillä on vielä esimerkiksi tuon TikTokin yleisen sisällön kanssa, että haluttaisiin tehdä enemmän, huomata, että nyt jo ollaan niin kuin aika resurssia eri rajoilla, että, että se, se, että saadaan, niin kuin tiedätte itsekin, tällaisen yhden pari tuntisen tekeminen, niin se ei ole vaan se, että istutaan alas ja ruvetaan Että mm. olette varmaan suunnitellut ja käytätte paljon pohjaduunia. Uskoisin, että tämä on aina se pienin aika, mitä teillä kuluu yhden jakson tekemiseen. Että se, mitä tapahtuu siellä pinnan alla, niin harva, harva ymmärtää taju, että... ja tajuu. Ja sitten kun haluaisit että siinä sisällä olisi aina joku kulma tai että se olisi laadukas, että se on vaan sitä, että kuvataan kuvaamisen takia, mm. vaan että siinä on jotain. Niin... En ole vielä ratkaissut sitä viisasten kiveä, mitä sitä pystyisi tekemään sillä, että se olisi täysin uutta. Et aina pitää tietysti ilolla, ilolla, kopioida ulkomailta tai isoimmilta seuraalta, mitä ne tekee hyvin ja pyrkii miettimään, että mitä voidaan tehdä eri tavalla ja näin. Mut. ainakin nyt niin kaikki meidän sosiaalisen median luvut on seuraajamääriin niin täpissä kuin voi olla, että siinä on kyllä onnistuminen meidän tiimille ollut. se on ollut hyvä duuni. Siis Minusta mu, niin tapa tehdä tapa tehdä ihan sikana hyvää kontsaa, joka olisi orgaanista. Varmaan sitä tätä tekee, NHC tekee tätä joskus. Veikkaan, että yes. ehkä te olette tehneet, ehkä jotkut muut liigajoukkueet on tehnyt, mutta <laughs> tota, siis aina reeneihin, ei välttämättä kaikki reeneissä voi häiritä, mutta sanotaan kerran viikossa, pari kertaa viikkoa, niin kaikille vaan nappimikit tuonnekin <laughs> se on siitä, ja tota, sitten sinne voi vaan asentaa sinne ympäri kenttää niitä kameroita, laittaa ne vaan pyörimään ja sitten jo, joku tyypin Tehtävä on vaan tavallaan katsoa se matsku läpi ö, ja klipata sieltä kymmenen hauskinta kohtaa. Niin siinä on niin viikoksi jo ihan sikana Toi materiaali ihan ja tunkee sen TikTokkiin semmoista. No niin, Oli konstaja kun kuuntelette tänne. Siinä on teille seuraavan viikon tehtävä. Joo, lasku, <laughs> lasku tulee, laskut tulee perästä. Mutta siis, niinku, Mut mä en en olen olen tehty. Miehiin, Meillä on mä lajunkaan ollut taas. jo muutama pelaajakaan mikityksiä. Toki Joo. Niin, aina tuo hyvä muistua itsellekin, tai meidänkin tiimille, että toimivia konsepteja pitäisi aina vaan monistaa. Että tehdään Kyllä. enemmän, enemmän, enemmän. Et me tiedetään, mm -hmm. että ihmisiä kiinnostaa se lajusenkin, lajusenkin Mike Dappi. Oli ihan hemmätin hauskaa kamaa, mitä sieltä tuli. Ja Pelaajathan eivät välttämättä aina syty olisi niin paljon, mutta kyllä mä väitän, että ne vähän niistä sisäisesti nauttii, kun tulee pientä, pientä kivaa tota ekstra huomioon. Jatka huomori, se on vaan niin läppä, kuin siis se on ihan oma maailma. On, on, on näkee, että mitä oikeasti siellä jäälläkin puhutaan. Se on hauska, koska harva tajuu, että kuinka myös siellä on niin kuin vaikka se on totista ja ammattimaista touhua, niin se on huumori mukaan tosi paljon, mikä kuuluu. Kyllä, se pitää olla kivaa. Töissä pitää olla kiva. Se on Nella. hyvä, hyvä Niin kenestä nousee se teidän jengi, niin kuin Mikke Max Kaikki tietää sen legendaarisen Mike Dapin sä varmaan nähnyt joo, joo, joo. Kuka, kohan, meillä olisi pahin räävä suhu. En lähde linjaamaan nyt. Mä, tuota, okay. mä jätän sen, jätän sen sit niin näiden tulevien jaksojen tuota paljastettaviksi, jos me saadaan lisää joo. näitä Mike Dappeja, niin yleisö saa itse päättää, että kuka se on. Kyllä. No niin.

legal syystä, niin toi oli vitsi. <laughs> <laughs> Täysin For the record, se oli vitsi, niin. just näin. Joo. Onko sulla vielä mitä? Otetaan klassikko kysymys. Joo, Mi niin. mikä on sun mielipide kryptovaluutoista? Hyvä kysymys. Tota, silloin kun muistan 2000, äh, 11 tai jotain, milloin Bitcoinin ekan kerran tuli pinnalle, niin Yksi hyvä ystävä blästäs mulle ihan sikapitkään siitä ja kertoi mulle, miksi se on hyvä keissi. Sitten mulla että osta tonnilla. Sitten, että enkä osta. Jumala ota, jos se olisi ostanut ja siitäkin itsekin kuunnellut, niin olisi aika paljon painetta, painetta enemmän. Mä muistan, että mun broidi silloin, se on YK Duunis. Ja se kävi silloin paljon läpi sitä lohkoketjuajattelua siinä, että mitä hyvää se tuo noille jos tehdään avustustyötä ulkomaille, että se seurattavuus, eli koska esimerkiksi jos vaikka YKssa mennään johonkin kriisipaikkaan, missä ei välttämättä ole siis datayhteyksiä, ja internet ei ole ylhäällä ja sähköverkot ei toimi kunnolla, niin se, että iso ongelmahan niin on iso aina, jos nyt, nyt tuota, älkää vetäkö mua hirteen alan asiantuntija, mutta iso ongelma on ymmärtääkseni se, että jos tehdään suoraa lahjoitusta johonkin kohteeseen, niin se korruptioriski siinä on aika iso. Niin silloinhan noin lähti kaikki avustusjärjestötkin muistaakseni selvittävä, että miten niin lohkoketjujen avulla sitä pystyy ratkoa sitä jäljitettävyyttä ja sitä okay. loppukäyttöä ja muuta. Tai että se mahdollistaa sen paremmin kuin normaalit transaktiot tai käteinen tai tilisiirrot. Ää, niin silloin muistan noista näkökulmista, itse asiassa kryptovaluutta tuntui tosi hassulta, Tieltä normaali valuuttahan tuntuu myös tosi hassulta, mm. kelluva valuuttajärjestelmä, siinä se perustuu vaan luottamukseen, että sillähän kryptovaluutta ymmärtääkseni ratkais, ratkaisi myös sen niin kuin kysynnän ja tarjonnan balanssin, ainakin ajatuksen tasolla hieman paremmin kuin kelluva valuuttajärjestelmä, mutta itse en niin kuin, ikinä jaksanut. Et totesin, että on semmoinen asia, mihin mä perehty tarpeeksi, että mulla voisi olla siitä joku tarpeeksi raflaava mielipide. Et itse on aina nähnyt se enemmän niin kuin kasinomeiningillä, että on, on, valmis sijoittamaan siihen niin paljon kuin haluan hävitä yhdessä yössä rahaa. Eli mm. en ole ikinä muodostanut siitä mitään sellaista jyrkkää, ei ole mielipidettä. Valtava ilmiöhän se on, ja silloin jos joku megatrendaa noin paljon, niin siitä on ihan hyvä tutkia se niin alustava info ja ymmärtää, mistä siitä on kysymys, mutta en ole itse muodostanut mitään kryptovaluutta salkkuun. Mutta taitaa olla joku, tota, mikä se oli? Mul on joku tili, jos on siis ihan jotain. Mä laitoin sinne joskus niin 500 vitsillä. Se varmaan kerran katsoa, mitä sille kuuluu ja mikä valuutta se Rauhan on. Kauan siitä on, Viitisen vuotta. – No voihan siellä olla aika paljon. – mitä. Pitää käydä tutkimus. – Kande tsekkaa. Joku sata niin sulla vähintään siellä Ei varmasti. Jos se on, niin <laughs> hyvä meininki. – Kyllä. Mutta, ja. Aku, iso kiitos, että tulit sijoituskäsiksi. – Ei Eipä mahtavaa. kestä. Oli mukava höpistä. Tämä polveli mukavasti tuota erilaisista aiheista. Joo. Erilaisia aiheisia. Me nähdään tänä illalla ja vedetään Kyllä. tiukka peli. – Vedetään. Kiitos. Tseppi kiitos. teille peliin. Uh, Tsemppiä katsojille kanavan tilaukseen, koska se on aina, miten me teiltä oikeastaan pyydetään, paitsi että käykää seuraamassa... Mitä kaikkea vielä? Kiekko, Kiekko, ja... ja... Kiekko Espoo. Mä haluan nähdä, kuinka paljon meidän seuraa piikki räjähtää tänään niin sitten markkinointikin kiittää mua, että on ollut täällä ihan turhaa. Käykää seuraa Ja, ja sitten se, tota, meillä on se affiliate-linkki sinne Nextdooriin, niin siellä on kaikki nämä kirjahyllyn kirjat. Mun mielestä varmastikin on nämä kaikki. Ton eniten sijoituskirjoja, mitä on missään saatavilla, niin Nextory, se on hyvä palvelu. 45 päivää ilmasto. Kuunteluaikaa linkistä. Kiitos. Kuvauksen linkistä. Nähdään ensi viikolla. Moikka moi. Morjes! Mo